Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa sotatieteen päiville. Vanhan sanonnan mukaan meitä kenraaleja syydetään vanhaan sotaan valmistautumisesta. Sotatieteelliseen tutkimukseen perehtyneet ovat varmaan ainakin osittain eri mieltä tämän vanhan sanonnan kanssa. Toisaalta sanonta pitää sisällään olennaisen kysymyksen, mikä sodankäynnissä onkaan oikeastaan muuttunut. Tämä kysymys on alkavien sotatieteen päivien keskiössä. Perinteisten sotien määrä on viimeisen 5 vuosikymmenen aikana vähentynyt merkittävästi. Toisaalta edelleen alempiasteisten konfliktien määrä on lisääntynyt. Turvallisuusuhkien kirjo on laajentunut merkittävästi. Julkisuudessa on viime aikoinakin ollut esillä informaatiovaikuttaminen ja kybertoimintaympäristön uhat osana hybridivaikuttamista tai uuden puolustusselonteon termein laaja-alaista vaikuttamista. Muuttuvassa maailmassa hyvän olon tunteeseen ei ole varaa, vaan yhä monitahoisempien uhkien ennaltaehkäisyyn, hallintaan ja torjuntaan tarjotaan alati laaja-alaisempaa osaamista ja keinovalikoimaa. Osaamisperustan rakentamisen kulmakivenä on tutkittu tieto. Sotatieteen päivät ovat sotatieteellisen tutkimuksen keskeinen vuotuinen tapahtuma, johon Maanpuolustuskorkeakoulu ja Suomen sotatieteellinen seura järjestäjänä toivottavat lämpimästi tervetulleeksi kaikki aiheesta kiinnostuneet tieteen alasta ja taustasta riippumatta. Seuraavien 2 päivän aikana pyrimme luomaan laaja-alaista, ennakkoluulotonta ja tieteen ala rajat ylittävää näkemystä siitä, millaisiin turvallisuushaasteisiin voisimme tulevaisuudessa törmätä. Tulevaisuuden ennustaminen on problemaattista yhteiskunnassa, mutta erityisen haastavaa se on turvallisuusviranomaisille, joinka vastuuna on uhkiin varautuminen. Avajaisplenaarin tarkoituksena onkin virittää ajatuksemme siihen, millä keinoin tulevaisuuden tunnistamme nämä kehityspolut ja miten pystymme saamaan riittävän ajoissa varoitussignaaleja tulevista haasteista, jotta voimme varautua niihin riittävästi. Tämän vuoden tapahtuman kattoteemana on tulevaisuuden sodankäynti, mutta näkökulmaa laajennetaan tietoisesti myös pitkälle aseellisen konfliktien sotilaallisen ulottuvuuden ulkopuolelle. Haastammekin yhteisömme pohtimaan rohkeasti aivan perustavanlaatuisiakin kysymyksiä, kuten miten sota määritellään nyt ja tulevaisuudessa. Tähän kysymykseen pureutaan myös aamupäivän päättävässä paneelikeskustelussa. Järjestäjänä olemme erityisen iloisia nähdessämme verkossa koolla näin suuren joukon asiantuntijoita, paitsi puolustushallinnosta, myös siviiliyhteiskunnasta ja siviiliyliopistoista. Odotamme mukaan 430 osallistujaa ilmoittautumisen perusteella. Sotatieteellisen tutkimuksen ja tutkittuun tietoon perustuvan opetuksen lisäksi Maanpuolustuskorkeakoulun ydintehtävä on yhteiskunnan ja vuorovaikutus. On vaikea keksiä parempaa tapaa syventää vuoropuhelua yhteiskunnan kanssa kuin sotatieteellisen tutkimukselle omistettu seminaari. Sotatieteellinen tutkimus on poikkeuksellinen monialainen, moniääninen ja moni-ilmiöiden erityisala. Ohjelman monipuolisuus osoittaa, että sotatieteen alalla totisesti riittää tutkittavaa. Sotatieteiden päivien teemat tarjoavat varmasti jokaiselle osallistujalle rikastuttavia tutkimuksellisia näkemyksiä ja hedelmistä poikkeustieteellistä vuoropuhelua. Tervetuloa 10. sotatieteen päiville. Hyvät naiset ja herrat, hyvät sotatieteiden ystävät, olen tutkimusjohtaja Hannu Kari Maanpuolustuskorkeakoulusta. Nyt pidettävät 10. sotatieteiden päivät piti alun perin järjestää jo vuonna 2020 keväällä, mutta koronapandemian vuoksi yhteiskunnassa kaikki muuttui ja sotatieteiden päivätkin peruttiin tuolloin. Pandemia vaikutti myös tämän vuoden päivien järjestämiseen.
siirsimme tilaisuuden optimistisesti keväältä syksylle, mutta pandemian johdosta joudumme järjestämään tämän tilaisuuden poikkeuksellisesti etänä. Maanpuolustuskorkeakoulun tutkimuksen strategisena painopisteenä ovat sodankuvan muutos ja Venäjä-osaaminen. Siten tämän vuoden sotatieteiden päivien teema sodankuvan muutos osuu meidän tutkimuksen ytimeen. Tämä teema ei ole pelkästään haastava sen takia, että miten me määrittelemme tutkimuksen kohteen sotaa. Mitä sota on? Haasteena on myös kysymys siitä, miten se muuttuu. Tai mitä ylipäätään sota on tulevaisuudessa. Ja muutosta tutkiessamme pitää meidän tietenkin luonnollisesti ymmärtää menneisyys, miten olemme tulleet tähän pisteeseen, ja myöskin tulevaisuus, mihin olemme menossa tai mihinkä haluamme mennä. Tämän vuoden sotatieteiden päivät on rakennettu hieman eri tavalla kuin aiempina vuosina. Tänä aamupäivänä aloitamme tulevaisuuden tutkimusta käsittelevällä plenaariesitelmällä ja jatketaan siitä monitieteelliseen paneeliin, jossa keskustellaan laaja-alaisesti turvallisuuden uhkakuvista. Sekä plenaariesitelmä että paneelikeskustelu havainnollistavat meidän tulevaisuuden haasteiden kompleksisuutta, jota pitää lähestyä kokonaisvaltaisesti. Tämä onkin mielestäni hyvä esimerkki niin sotatieteiden kuin tulevaisuuden tutkimuksen samankaltaisuudesta. Molemmissa monitieteisyys on avainsana. Mutta varmasti meillä on myöskin eroja. Jos ajatellaan kaupallista yritystä tai jopa siviiliyliopistoa, voi tulevaisuuden tutkimuksessa pyrkiä löytämään uusia mahdollisuuksia. Toisin sanoen opportunistisella ajattelulla uusia ideoita. Niin meillä turvallisuusalalla tulevaisuus näkyy haasteina tai uhkina, joihin kaikkiin pitää pystyä varautumaan. Olenkin aina sanonut, että pessimisti ei koskaan petty, koska harvoin se pahin mahdollinen tapahtuu. Ja jos näin käy, niin siihen olemme varautuneet. Tosin vaikka olemmekin varautuneet monin eri tavoin pandemioiden suhteen, COVID-19 on osoittanut, että ihan kaikkeen emme kuitenkaan ole osanneet varautua. Yliopistollisena toimijana Maanpuolustuskorkeakoulu katsoo pitkälle tulevaisuuteen. Emeritusprofessori Markku Löytystä lainaten yliopistomaailma elää kvartaalitaloudessa. Mutta kvartaali ei ole 3 kuukautta, kuten liiketoiminnassa, vaan 4. vuosisata. Eikä autoakaan pidä ajaa vain peruutuspeiliin tuijottamalla. Mutta jos mietitään, miltä maailma näytti 1990-luvulla ja mitä silloin katsottiin, miltä näyttää nykypäivänä, niin kuinka paljon me osattiin arvata niitä asioita, mitenkä yhteiskunta- ja turvallisuusuhkat ovatkaan muuttuneet. Miltä maailma näytti 90-luvulla meidän nykypäivän kannalta? Voidaankin kysyä, miltä maailma näyttää 2040-luvulla. Ja miten tutkimuksella pystymme valottamaan niitä uhkia, haasteita, mahdollisuuksia, joita tuolla kohtaamme. Tai miten maailma muuttuu tulevaisuuteen, muuttuuko se vaikkapa yhteiskunnan tai puolustusvoimien tehtäviä. Ja jos ja kun näin käy, niin miten me yliopistona vastaamme tutkimuksen lisäksi 2 meidän muusta perustehtävästämme, eli tutkimukseen ja alan parhaisiin käytänteisiin perustuvasta opetuksesta ja yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, vuorovaikutuksesta. Tulevaisuutta ei pidä tutkia yksin, etenkään omassa pienessä hiekkalaatikossa, vaan yhdessä muiden kanssa monitieteisesti, koska yhteiskunta on moniulotteinen, monimutkainen ja keskinäisriippuvainen. Näillä omilla aloitussanoilla kannustan kaikkia osallistujia avarakatseisesti ajattelemaan tulevaisuuden mahdollisuuksia, mutta myös varautumaan tulevaisuuden yhä monimutkaisempiin haasteisiin, joita ratkotaan yhdessä. Hyvät osanottajat, arvoisat sotatieteilijät, olen Juha Pyykönen, valtiotieteiden lisensiaatti, prikaatikenraali EVP ja Suomen sotatieteellisen seuran puheenjohtaja. Suomen puolustusratkaisu on eurooppalaisittain poikkeuksellinen. Ulkomaisten teorioiden, mallien
käytäntöjen sovittaminen meille ei riitä siihen, että meidän puolustuksemme olisi uskottava ja pelotteen kannalta riittävän ennaltaehkäisevä. Siispä tarvitsemme tutkittua tietoa, johon tässä edellä puheenvuorossa viitattiin, simmoisista malleista, jotka on sovitettavissa, istutettavissa vaikuttavasti, tehokkaasti Suomeen. Suomen sotatieteellinen seura ry tukee ja osaltaan toteuttaa tutkimusta nimenomaan Suomen turvallisuuden edistämiseksi ja maamme puolustusvoimien kehittämiseksi. Tätä seuramme on tehnyt jo vuodesta 1927. Seuramme järjestää Studia Militaria -seminaareja pääkaupunkiseudulla. Järjestämme Suomen puolustuksen monet kasvot, maakuntaseminaareja eri puolilla Suomea. Organisoimme tilaisuuksia, kuten turvallisuuspoliittinen seminaari yhteistyössä kadettikunnan kanssa. Julkaisemme kahta vertaisarvioitua alustaa, joista toinen on suomenkielinen, eli Tiede ja ase, ja toinen on englanninkielinen, eli Journal of Military Studies. Toisen päätoimittaja on Esa Lappi, ja toisen päätoimittaja on J.P. Nikkarilla. Molemmat ovat mukana tässä sotatieteiden päivissä. Sotatieteiden päivät on erinomainen esimerkki siitä, että seuramme ei ole pelkästään pyhitetty tiedon julistamiseen, vaan myös ajankohtaiseen ja tulevan pohdintaan yhdessä. Jäseneksi pääsevät kaikki sotatieteissä tutkinnon suorittaneet, myös siviilit. Jäseneksi voi hakea myöskin, mikäli katsoo omaavansa riittävät ansiot sotatieteissä tai siihen liittyvissä, läheisesti liittyvillä tieteenaloilla. Kiinnostuneita kehotan tutustumaan hakuehtoihin osoitteessa sotatieteet.fi. Tapahtumista kerrotaan kylkiraudassa osoitteessa kylkirauta.fi. Kerrotaan kadettikunnan sivuilla osoitteessa kadettikunta.fi sekä seuramme sivuilla osoitteessa sotatieteet.fi. Hyvät osallistujat, Suomi, puolustusvoimat, kadettikunta, maanpuolustuskorkeakoulu ja tietenkin seuramme tarvitsevat aktiivisia jäseniä. Me kaikki tarvitsemme tilaisuuksia päivittää tietojamme, asettaa nykyinen näkemyksemme, tietomme kyseenalaiseksi ja arvostelulle, kritiikille alttiiksi sekä verrata aiempia näkemyksiämme muiden näkemyksiin. Hybridin myötä myöskin niin sanotut vanhat näkemykset ja tiedot ovat jälleen arvossa. Seuramme puolesta toivotan kaikille onnistuneita sotatieteiden päiviä. Kiitoksia. Hyvät naiset ja herrat, plenaariesitelmän tulee pitämään tutkimusjohtaja, dosentti Jari Kaivo ja Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta, ja esitelmän teemana tulee olemaan, kuinka tarkasti pystymme ennustamaan tulevaisuutta, mitä sitä tehdään. Jari Kaivo, ja ole hyvä. Hyvät sotatieteiden päivien osallistujat, arvoisat asiantuntijat, jotka osallistutte tähän sotatieteiden päiviin. Meillä on tuossa todella arvokas tilaisuus, jossa käymme sotatieteiden peruskysymyksiä läpi monella eri
tasolla monessa eri kontekstissa. Tämän alustuksen tehtävänä on tuoda esille ennustamistoiminnan ja ennakointitoiminnan perushaasteita sotatieteiden yhteydessä. Ja tavoitteeni on käsitellä ajankohtaisia haasteita ja myös ennakointimenetelmiä, työkaluja, jotka on meillä kaikkien käytössä, kun mietimme erilaisia turvallisuuspoliittisia ja ulkopoliittisia ja myös sotariskejä, jotka liittyvät tulevaisuuden tilannekuvaan. Voimme siirtyä alustuksessa ensimmäiseen slaidiin, eli tässä ensimmäisessä kuvassa kuvataan tätä kompleksisuutta, mistä tässä jo mainittukin. Elämme aika kompleksisessa todellisuudessa ja se on hyvä muistaa, kun me puhumme ennakointitoiminnasta. Helposti unohdetaan se, että meillä on moninainen sosiaalinen systeemi ja sosiaalinen systeemiteoria Niklas Luhmannin mukaan on tämän tyyppinen. En mene nyt tässä yksityiskohtiin tämän asian osalta, mutta muistutan siitä, että meillä on aina tämän tyyppinen kompleksinen tausta olemassa, kun me aletaan miettimään ennakointitoimintaa ja myös sodan kuvia. Ja tässä kuvassa kuvataan tätä ennustamistoiminnan perushaastetta, jossa meillä on jokaisella subjektiivinen käsitys siitä, mitä tulee tapahtumaan, ja sitten meillä on aina olemassa joku objektiivinen todellisuus, missä me ollaan mukana. Ja silloin meidän täytyy miettiä, että olemmeko ylioptimistisia näiden tulevaisuuden kuvien suhteen, tai olemmeko aliarvioimassa niitä. Eli nämä on tietenkin riskejä jokaiselle kenraalille tai jokaiselle armeijayksikön johtajalle tai poliittiselle päättäjälle viime kädessä. Miten me pystytään saavuttamaan tämmöinen tarkka ennuste tilanteen kehityksestä. Periaatteessa todennäköisyyslaskenta on aina taustalla, kun me aletaan miettimään tätä laskentaa, mikä on todennäköistä ja miten se ennakoidaan, se todennäköinen tapahtuma. Sitten tässä on tämä perusasetelma, mikä on tänä päivänä hyvin keskeinen. Meidän pitäisi pyrkiä tämmöiseen korkeatasoiseen ennakointikyvykkyyteen ja korkeatasoiseen muutoskyvykkyyteen. Jotta ennakoinnista olisi hyötyä ja lisäarvoa, meidän pitäisi maksimoida nämä kaksi muuttujaa. Ja silloin me olemme tuloksellisen ennakoinnin alueella. Muussa tapauksessa me epäonnistumme ennakointitoiminnassa. Vaikka kuinka tarkkaan me ennakoisimme ja tekemme laadukkaita ennakointiraportteja, ne voivat valua hiekkaan, tyhjään hiekkaan, voivat olla hyvinkin tuloksettomia, jos tämä muutoskyvykkyyselementti unohdetaan. Toisaalta sitten, jos me vaan ollaan hirvittävän muutoskyvykkäitä, mutta emme ennakoi mitään, niin sitten siinäkin tapauksessa me epäonnistumme ennakoinnissa. Meidän pitäisi pyrkiä aina yhdistämään nämä kaksi asiaa. Myös poliittisessa päätöksenteossa, myös suunnittelussa eri ministeriöissä, myös yritysmaailmassa. Näin ainoastaan voimme saavuttaa tuloksellisen ennakointitoiminnan tavoitteet. No, tässä on nyt tämä, kun puhutaan näiden päivien avainteemasta, eli tästä sodan kuvasta ja tulevaisuuskuvasta, niin tietenkin tämä VUCA-johtamismalli on yksi osa tätä muuttunutta sodan kuvaa, ja siinä on nämä neljä elementtiä keskeisiä. Ja sitten ne johtavat tietynlaiseen toimintakulttuuriin organisaatioissa, jos tämä VUCA-malli sisäistetään. Ja kun puhutaan tästä ennakointitoiminnasta, niin se liittyy tähän informaatioon ja tietoon ja viime kädessä myös datan hallintaan, että voimme sitten tuottaa päättäjille oikean
laatuista, korkeatasoista ennakointitietoa. Ja sitten on nämä kolme muutakin elementtiä, jotka näkyy tänä päivinä hybridisodan uhkissa, hyperturvallisuusuhkissa ja siinä, että meidän systeemejä halutaan häiritä. Ja se häirintä on joka päivästä. Hyperhyökkäyksiä tapahtuu joka päivä esimerkiksi. Tässä eräs esimerkki ennakointitoiminnasta. Eli olin aikanaan mukana tämmöisessä AINOW-hankkeessa Euroopan komission Blue Sky-ohjelmassa, ja siinä sitten tehtävänä oli ennakoida tämmöisiä villejä kortteja, jotka voi uhata Euroopan unionia ja Euroopan tulevaisuutta. Ja siinä sitten tämmöinen punainen kirjo julkaistiin Brysselissä vuonna 2011, ja tässä sitten varoitettiin tästä koronakriisistä, eli Kilpailupandemia-kriisistä. Että kukaan ei voi väittää, etteikö asia olisi ennakoitu ja siitä olisi kerrottu avoimesti. Kolme kirjaa julkaistiin, kaikki metodit avattiin avoimesti ja kerrottiin, että mitä voi olla tulossa. Ja muistan, kun olin tuolla Mountain Viewissä Stanfordissa laskemassa näitä eri todennäköisyyksiä sitten ja tilastollisia analyysiä tekemässä, ja sitten päädyttiin monista eri villeistä kortteista sitten laatimaan tämä varoitusraportti, joka edelleenkin on todella lisäarvoraportti, ja tätä käytetään myös tässä käynnissä olevassa Euroopan stressitestitutkimuksessa, jossa sitten valmistellaan erilaisia Euroopan unionin uudistamistoimenpiteitä, jotka liittyvät myös turvallisuuteen ja kestävään kehitykseen ja moniin muihin keskeisiin haasteisiin, mitä on nähtävissä. No, sitten voidaan mennä seuraavaan. Eli seuraavaksi käymme lyhyesti nämä sodankuvan muutoksen kannalta ajankohtaiset, mun mielestä ajankohtaiset niin kuin haasteet ja kysymykset, joihinka on syytä varautua ja ennakoida niiden todennäköisyyksiä. Eli mennään tähän ensimmäiseen, eli tämä Etelä-Kiinan kriisi voi johtaa, niin kuin tiedetään, kolmanteen maailmansotaan. Se on nyt yksi osa tulevaisuuden kuvaa. Sitten on jo perinteinen Intia-Pakistan ydinvoimasota, ydinsotakriisi. Tämä on ollut hyvin pitkään listoilla, ja tässäkin se on numero kakkosena. Sitten kolmas, Saudi-Arabian vallankumous. Tämä liittyy öljyn ja luonnonvarojen käyttöön varmaankin vahvasti, ja tätä ennakoidaan. Tämä on Lähi-idän turvallisuuden kautta keskeinen haaste. Neljäs, uusi Bosnia-kriisi Euroopassa, Mark II. Tämä on neljäs tämmöinen mahdollinen hyvin epämieluisa kriisi. On syytä ennakoida. Sitten on viides, Kiinan toinen kulttuurivallankumous. Tiedetään, Kiina on hyvin, hyvin mielenkiintoisessa tilanteessa. Ja voi olla, että tulemme näkemään Kiinan sisäisen kriisin, joka voi purkautua tällaisena toisena kulttuurivallankumouksena. Sitten kuudes, Venezuelan siviilisota. Tämä on latinalaisen Amerikan kehityksen kaltaista keskeinen riskitekijä. Ja tämä voi liittyä myös Kiinan sihtitien politiikkaan latinalaisessa Amerikassa. Sitten Euroopan unionin ISIS-sissisota on seitsemäs kriisi tässä listassa, joka on, josta on hirvittävän paljon saatu heikkoja signaaleja ja varoitusmerkkejä. Ja tämä voi tämän kriisin todennäköisesti nousussa Afganistanin kriisin jälkeen. Sitten kahdeksas mahdollisuus, eli Pohjois-Korean uhkat, jotka liittyy myös ydinaseisiin ja niiden mahdolliseen käyttöön Aasiassa tai missä tahansa
maailmankoulutussa, jopa Euroopassa. Ja tiedetään, että maailmassa on 45 diktatuurivaltiota, CIA, Facebookin mukaan. Ja tässä on vain yksi diktaattori kuvassa. Niitä on 45 kappaletta. Nämä kaikki voivat muodostaa riskejä Euroopan unionin turvallisuudelle, mutta myös Suomen turvallisuudelle. Sitten numero 8, eli Baltian sota, eli isku, joka liittyy mahdollisesti Viroon, Latviaan, Liettuaan, voi olla mahdollinen. Ja siinä on jo nähty kaikennäköisiä signaaleja, muun muassa Liettuan rajalla. Ja me tiedetään, että Valko-Venäjällä on iso keskittymä jo, jossa Kiina ja Venäjä toimivat siellä rajan aika, ei niin kovin kaukana, kun lähdetään vähemmän Vilnasta sinne Valko-Venäjän suuntaan. Siellä on aikamoisia keskittymiä, jotka on syytä tunnistaa myös Suomessa, myös turvallisuuspoliittisesti. Ja sitten numero 10, Kiinan ja Venäjän mahdollinen kriisi. Tästä ei hirveän paljon ole Suomessa puhuttu, mutta se on monessakin tieteellisessä artikkelissa jo käyty läpi, että Putinilla, Vladimir Putinilla, on siellä takapihalla aikamoiset haasteet. Tämä on hyvä tiedostaa myös Suomessa. Ja se voi vaikuttaa Venäjän käyttäytymiseen myös Euroopassa. Sitten mennään sitten näiden tähän yhteenvetoon. Eli tässä nyt on vähän koottu tätä uhkakuvien kokonaisuutta ja niiden muodostamaa muutoksessa olevaa sodan tulevaisuuskuvaa. Eli tämä silkkitieherruus on varmaan yksi kysymys, joka on hyvä miettiä. Ja sitten, miten nämä mahdolliset uhkakuvaukset vaikuttavat Suomen tilannekuvaan Suomessa, miten ne toimivat. Ja yksi johtopäätös on se, että mitä tahansa näistä voi periaatteessa tapahtua, ja jos tapahtuu, niin se muodostaa tämmöisen bandwagon tapahtuman ketjun sitten, joka tulee ulottumaan joko suoraan tai epäsuoraan Suomen turvallisuuspoliittiseen kokonaisarvioon. No, mennäänpä sitten seuraavaan. Nämä on nämä peruskysymykset, mitä yleensä tehdään, eli tämä todennäköisyyksien ennakointi tai ennustaminen suorastaan, niin se on tämä ykköskysymys tässäkin sitten, mitä me pidetään mahdollisena ja mikä on se todennäköisyys, että tämä tulee sitten tapahtumaan. Niin, se on tietenkin avainkysymys. Sitten nämä muut on myös tärkeitä, tärkeysanalyysit, toivottavuusanalyysit, riskianalyysit, toiminta-analyysit ja taktiset, strategiset, jopa visionääriset arviot siitä, mitä olisi syytä tulevaisuudessa tehdä. Sitten mennään seuraavaan kohtaan, eli tämä on tämä peruspäätösmalli, eli tämä on se, mitä Euroopan komissio ja Euroopan unioni suosittaa meille, eli on syytä tehdä diagnooseja, prognooseja ja antaa toimintaohjeistuksia. Kolme tehtävää, nämä on tärkeitä, jopa on seuraavassa kuvassa esitetty. Eli tämä on se, mikä on se perussuositusmalli, miten pitäisi ainakin ennakoida asioita yleensä. Tehdä diagnooseja, prognooseja, luoda toimintaohjeistuksia. Esimerkiksi meillä on nämä 10 sotakriisin mahdollisuutta. Meidän pitää diagnostisoida niitä. Meidän pitää tehdä niistä ennusteita ja ennakointitoimintaohjeita, ennakointiosalta, ja sitten myös toimia jollain tavalla ja saada järkevät toimintaohjeet jokaisen mahdollisen kriisin osalta. Tietenkin Eurooppaan kohdittuvat nämä erityiskriisit on syytä priorisoida, mutta sitten myös nämä Kiinan, Venäjän, Intian ja muiden isojen maiden toiminnat ja diktatuurivaltioiden toiminnat, ne muodostaa oman ennakoitavan kokonaisuuden, jota ei voi tänä päivänä millään tavalla aliarvioida.
mitä niiden diagnostisoidaan. Onko diagnostisoinnit päivitetty ja se on haaste kaikille meille Suomessa. Sitten tänään meillä on nämä kaksi pääsuuntaa. Siviilipuolella meillä on tämä osallistuttava ennakointi hyvin keskeinen ja sitten sotatieteiden maailmassa strateginen ennakointi on se pääsuuntaus, mitä yleensä harjoitetaan. Ja tänä päivänä myös halutaan näitä yhdistää, että tehdään samaan aikaan strategista suunnittelua, mutta myös osallistuttava suunnittelua. Yhdistetään nämä kaksi haastetta. Ja sitten mennään seuraavaan. Tässä on nämä perusulottuvuudet. Oli tuossa, eli tuo on se pyramiidimalli, jota minkä tahansa organisaation, esimerkiksi generaalikunnan kannattaa käydä huolella läpi tämä pyramidimalli aina. Mitkä on ne visiot, strategiat ja taktiikat ja onko meillä semmoinen reagointi, nopea reagointikyky niin kuin kunnossa sitten, jos joku riskitekijä näyttää hyvin todennäköisyyttä, silloin täytyy alkaa toimimaan. No, tässä on sitten tämä perusmalli, mitä näissä käytetään ennakoinnissa ja ulottuvuudet. Mennään sitten seuraavaan. Tässä on tämä perusmalli, nämä kolme pilaria, mitkä liittyy aina ennakointiin. Eli tämä on toi Jan Mais, hyvä ystäväni, joka on tätä mallia kehitellyt ja soveltanut eri yhteyksissä, jossa on tulevaisuuden tutkimuksen menetelmäkokonaisuus. Sitten meillä on tämä toimijoiden verkostoanalyysi ja sitten on tämä suunnittelu ja päätöksenteko. Ja nämä kaikki kolme asiaa on syytä hallita yhtä aikaa, koska jos joku näistä pilareista kaatuu, niin koko ennakointikin kaatuu. Ja tämä on se malli, mitä Jan Mais on tuonut esille. Tämä on siinä mielessä tärkeä malli myös Suomen kannalta miettiä, että Jan Mais on Moskovassa. Hän on ollut siellä yli 10 vuotta. Putin osti hänet sinne tekemään tätä mallia myös ja soveltamaan sitä oikeasti. Ja siinä mielessä tämä on hyvä tiedostaa Suomessa. No sitten, jos me mennään eteenpäin tässä, tämä pyramidimalli on tosiaan tärkeä jokaiselle organisaatiolle, en mene nyt yksityiskohtiin, mutta tämä on hyvä käydä läpi, koska tämä on... Tämä sitten pakottaa ajattelemaan nämä kaikki tasot huolella läpi ja saamaan siitä sitten jotain järkeviä johtopäätöksiäkin irti. Jos me mennään seuraavaan, tässä on tämmöinen peruskalvo tästä, että meillä on mahdollisuutta ennakoida paljonkin ja kehittää ennakointia. Ennakointi ei ole koskaan niin kuin valmis sinällänsä. Erityisesti tämän massadatan ja big datan mahdollisuudet lisää nimenomaan tätä ennustamismahdollisuutta tulevaisuuden kiekin osalta. Meidän pitää vain osata soveltaa niitä työkaluja. Mennään seuraavaan. Ja tässä on nämä työkalut tavallaan esitetty tämmöisessä ennustettavuus- ja menetelmäulottuvuuden osalta. Ja tästä voidaan niin kuin sitten poimia sitten niitä työkaluja uloiseenkin käyttöön soveltuen. Itse olen viime aikoina kiinnostunut tästä massadata-ennakoinnista, eli big data-ennakoinnista. Toimin professorina tuolla Vilnassa, jossa sitten myös on sovellettu eri niin kuin big data-työkaluja ja trendianalyysityökaluja ja muitakin työkaluja. Ja sieltä tulee sitten ihan mielenkiintoista massadata-ennakointitulosta. Vaatii paljon keskittymistä, jos halutaan saada niitä laadukkoja tuloksia. No sitten tärkeä on tämä Bayesin teorema merkitys, jos niin ajattelun tavalla, että meillä on tämmöisiä ehdollisia todennäköisyyksiä ja meidän pitäisi kyetä tekemään tämmöistä laskentaa siitä, että jos joku tapahtuu, niin mitä sitten? Mikä on se vaste jollekin tapahtumalle. Ja tämä on semmoinen perusmenetelmä
ja siihen liittyy sitten aika paljon mahdollisuuksia tähän ennustamiseen tai arviointiin, että mikä on todennäköistä sitten missäkin tilanteessa. Ei mennä tässäkään yksityiskohtiin, mutta todetaan sen merkitys. Ja vaihdetaan kalvoa. Eli tässä on sitten oppikirja, väitöskirja, jossa tätä Bayesin näkökulmaa sitten käydään läpi. Eli Juha Panula Ontto, joka työskenteli monta vuotta viereisessä huoneessa tuolla Tampereen meidän toimistolla, niin Tampereen toimistolla, niin tässä on sitten hänen ajattelunsa lopputulos, eli maailman paras todennäköisyyslaskentaan pohjautuva ennakointimalli siihen mennessä, mitä oli esitetty. Että hän työskentelee nykyään Suomen verohallinnossa erittäin tärkeässä tehtävässä varmistumassa, että jokaisen sotilaan palkkapussi tulee maksettua ajoissa muun muassa. Siitä hän muun muassa vastaa. No, jos mennään sitten tähän seuraavaan kuvaan, niin tässä on tärkeä kuva siinä mielessä, että se tuo esille tämän painopisteen muutoksen ennakointitoiminnassa. Että aikaisemmin meillä oli painopiste tässä pienessä datassa, small datassa, mutta nyt me ollaan yhä enemmän siirtymässä tämmöiseen big data-maailmaan ja paneeliaineistoyhdistelyyn, ja meidän niin kuin ennakoinnin laatu voi parantua sen vuoksi, että tämä painopiste muuttuu enemmän datapohjaiseksi ennakoinniksi. Eli on hyvin tärkeää hyödyntää niitä datavarantoja, mitä meille tarjotaan yhä enemmässä määrin eri yhteyksissä. Tämä on syytä tuoda esille. Tämä on osa tätä tulevaisuuden sodan kuvan muutosta. Massadata vaikuttaa kaikkeen tänä päivänä. Me tiedetään Facebookit, kaikki nämä digijätit, jotka vaikuttavat joka päivä siihen, mitä me tehdään. Ja meidän itse pitää myös tehdä sitä omaa analyysiä täällä Suomessa. Mennään sitten tuon seuraavan kuvaan, eli tiedon laatukontrolli, eli tämä on se supertriangulaatiomalli, mitä me ollaan esitetty tuolla Knowledge Management Organization Conferenceissa Pekingissä, joka herätti aika paljon keskustelua, että miten se laatukontrolli pitäisi tehdä. Ja miten se vaikuttaa tähän ennakoinnin luotettavuuteen ja uskottavuuteen. Tämä on yksi tärkeä. Seuraava kuva sitten. Ja tässä on tämä Snowdenin malli, eli että jokainen sotatieteilijä joutuu käymään tänä päivänä tämän David Snowdenin mallin niin kuin läpi huolella ajatuksissaan, koska nämä kolme erilaista tasoa, mitä tässä on, vaativia erilaisia menetelmiä. Ja sitten tämä ylintaso, tämä kaoottiset systeemit on se syy, miksi armeija on ylipäänsä olemassa tai armeita on. Se on se kaoottinen järjestelmä, minkä sitten voidaan joutua, jos ei nämä kolmen tason ennakoinnit toimi kunnolla. Sitten tässä on Snowdenin sydäfimalli, en mene nyt yksityiskohtiin toteamaan, että tämä on tärkeä juttu ja siinä täytyy sitten olla erilaisia ennakointityökaluja. Tällä päivänä puhutaan hybridiennakoinnista, monien menetelmien käytöstä rinnakkain mahdollisimman laadukkaan lopputuloksen saavuttamiseksi. Sitten mennään seuraavaan kuvaan. Tässä on nämä systeemit, eli nämä on syytä käydä läpi huolella, neljä ennakointiulottuvuutta myös sotatieteiden kentässä. Jos ei näitä sovelleta sotatieteiden kentässä, niin ennakointi on tietyllä tavalla puutteellista menetelmällisesti. Ja Euroopan komission koronaraportti, joka valmistui tässä tänä vuonna, perustuu tähän malliin. Kannattaa sekin käydä läpi huolella, jos haluaa miettiä sitten koronakriisin hallinnan työkaluja. Sitten seuraavana on tämä relevantit toimenpiteet, eli tässä on nämä mallit, mitä armeijassa voidaan tehdä. Kaikki nämä seitsemän toimenpidettä on mahdollisia tehdä koko ajan, joka päivä. Ja sitten
mennään seuraavaan. Siinä on tämmöinen ennakointityökalun lähtökohta, että meillä on asiantuntija, ennakointia Delphoi-menetelmä, tai sitten meillä on tämmöistä data- tai big data-pohjaista joukkoistamismenetelmää käytössä. Ja tämä kertoo vain, että näiden kahden eri menetelmän yhdistäminen on haasteellista. Ja mennään seuraavaan kuvaan. Eli tässä näytetään tämä menetelmä, joka on omasta mielestäni aika tehokas menetelmä tänä päivänä. Tämä mahdollistaa asiantuntijatyöskentelyn, eli Delphoi-paneelin työskentelyn ja sitten cross-sourcing joukkoistamismenetelmien yhdistämisen. Ja tätä suosittelen myös Suomen armeijalle ja turvallisuusviranomaisille, eli vaikka kenraalikunta voidaan nähdä tämmöiseen asiantuntijapaneelle, joka työskentelee joka päivä keskenään ja voi muodostaa kokonaiskäsitystä näistä turvallisuuskriisiuhissa yhdessä, mutta sitä täydennetään sitten tämmöisellä datapoolilla tai massadatalla, jolle saadaan tämmöinen cross-sourcing-työkalu käyttöön. Kun nämä yhdistellään, niin tämä on aika ylivoimainen menetelmä. Tämä on se menetelmä, josta esimerkiksi Barack Obama oli kiinnostunut hyödyntämään. Tämä esiteltiin Helsingissä muutamia vuosia sitten. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan. Sitten on tässä aika paljon puhuttu tästä todennäköisyyslaskennasta ja sen hyödyntämistä. Eli tässä on tämä mun mielestä tämmöinen kultainen todennäköisyyslaskennan kirjasto on tämä, mitä tässä nähdään, eli Sheldon M. Ross on tämmöinen ehkä yksi maailman tunnetui ja arvostetui todennäköisyyslaskennan ja mallittamisen asiantuntija. Jos me halutaan laskea näitä todennäköisyyksiä esimerkiksi 10 sotakriisin osalta, me voidaan tehdä se näillä työkaluilla. Me voidaan alkaa laskemaan. Ja tämä vaatii tietenkin aika kovaa tämmöistä operaatiotutkimusosaamista, mitä armeissa niin kuin perinteisesti on arvostettu. Eli operaatiotutkimus, todennäköisyyksien hallinta ja se, että me osataan ohjelmoida se ja simuloida nämä erilaiset vaihtoehdot kunnolla. Simulaation mallintaminen on hyvin keskeinen asia. Esimerkiksi semmoinen kuin IFS-malli, mikä on kehitetty tuolla Yhdysvallassa, on hyvä työkalu siihen, että sillä mallilla voidaan laskea sodan todennäköisyydet eri valtioiden osalta aika hyvin. Itse on käynyt sen IFS-mallin koulutuksen tuolla Denverissä aikana. Toisessa pulpetissa istui FBI-agentti ja toisessa pulpetissa istui CIA-agentti. Ja sillä tavalla sitten opiskelijoita tehtiin koeharjoituksia. No, tässä nyt lopuksi ehkä voi todeta sen, että ennakointi on haastavaa. Se on ehkä haastavampaa kuin koskaan, koska nyt meillä on käynnissä kilpailu tämän massadatan hallinnasta. Kuka hallitsee sitä, kuka osaa tehdä sen pohjalta parhaimmat analyysit ja toimia ennakoiden sitten tulevaisuudessa. Sitten tämä VUCA-johtaminen on osa tätä uutta sodankuvan muutosta. Se ei ole enää kovin uusi, koska sehän syntetään Afganistanin ja Irakin sodan jälkeen. Aikanaan sitten kirjoitin paperinkin tästä Natolle koulutusmateriaalit. Ja se on erittäinkin hyvä muistaa sitten tämä VUCA-johtamisen haaste sitten. Ja sitä pitää oikeasti alkaa harjoittamaan. Ei sitä kukaan ihan automaattisesti tuosta vaan lonkalta tulee hallitsemaan. Ja siihen liittyy myös tämä datan kanssa työskentely hyvin, hyvin voimakkaasti. Ja sen tilannekuvan oikeanlainen arvioiminen. Että nämä on sellaisia tärkeitä isoja juttuja, joita kannattaa ehkä miettiä. Ja aina kannattaa muistaa se, että ennakoinnissahan tämä skenaariotyöskentely on keskellä. Että meillä on näitä nykyisyydestä tulevaisuuteen meneviä skenaarioita, forecasting skenaarioita ja sitten on tulevaisuudesta nykyisyyteen kohdentumia skenaarioita, backcasting skenaarioita. Ja on hyvä muistaa, että esimerkiksi jos mennään sotatieteen ja semmoiseen klassiseen case-tutkimukseen, eli Britannian
taistelu Britanniasta. Ja kun Winston Churchill suunnitteli operaatioita natsi-Saksaa kohtaan, niin se strategia perustui pätkäistiin skenaarioanalyysiin. Se perustui siihen, että me arvioitiin tulevaisuuden erilaisia tavoitteita suhteessa nykyisyyteen ja sitten siitä johdettiin ne toimenpiteet. Tämä on klassinen sotatieteellinen kysymys, tämä pätkäistiin skenaarion laadinta. Ja toivottavasti se hallitaan hyvin, koska se ainakin ratkaisi toisen maailmansodan kehityksen. Sitten lopuksi ihan pari vinkkejä, en halua nyt alkaa niin kovin yksityiskohtaisesti käymään läpi. Eli siellä lopussa on muutama tämmöinen kirjallisuusvinkki ja erillissuosittelen tätä Adaptive Foresight-mallin opiskelua sotatieteilijöille. Eli se on se Weber-Eriksson-malli, jota on Ruotsin puolustusvoimissa kehitetty jo aika pitkään. Eli siihen kannattaa ehkä ainakin perustua, että tunne hyvin Weberin ja Eriksson Ruotsista tukumasta. Ja he ovat sitä soveltaneet aika monen. Heillä on iso, ainakin 50 keistutkimusta tehty tästä teemasta. Ja sitten on tämä morfologinen ennakointi, systeemiennakointi. Se on myös semmoinen erityisen tärkeä työkalu sotatieteilijöille. Ja siitäkin on semmoinen artikkelivinkki siellä lopussa, jos menet eteenpäin siellä näet. Siitä voi mennä eteenpäin vielä. Tässä on nämä tämmöiset suositukset esitetty. Ja siellä on semmoinen artikkelikin, missä tavallaan ohjeistetaan, miten voidaan alkaa laskemaan ja erilaisia todennäköisyyslaskelmia sitten miettimään. Että ennakointitoimintahan jossakin kohdassa otetaan todella vakavasti Singaporessa, että joka aamu pääministeri saa Singaporessa ennakointiraportti, joka on päivitetty. Tähän pitää pystyä myös Suomessa ihan lähiaikoina. Ihan turvallisuuspoliittisista syistä johtuen. No niin, kiitoksia huomiostanne. Toivotan aktiivista, suorastaan proaktiivista keskustelua näistä turvallisuusteemoista. Ja tänään sitten varmaan tullaan kuulemaan mielenkiintoinen jatkokeskustelu. Ja toivon, että kaikki nyt sitten inspiroituvat Suomen turvallisuudesta, Suomen sotatieteiden kehittämisestä ja siitä, että me oikeasti tartutaan näihin haasteisiin niin kuin härkeä sarmista, niin kuin sanotaan. Kiitoksia paljon huomiosta. Kiitoksia tutkimusjohtaja Jari Kaivo ja kommenttipuheenvuoron antaa meille puolustusministeriön tutkimusjohtaja Juha Martelius. Ole hyvä. Kiitoksia. Täytyy sanoa, että äskeinen esitys oli aivan erinomainen avaus näille päiville. Ajattelin tuoda tästä puolustushallinnon näkemystä siihen, että millä tavalla ennakointia voidaan, se tulisi hyväksi käyttää muutamia yksittäisiä havaintoja sen siihen lisäksi. Joskus kirjailija Bernard Shawn suuhun on laitettu ilmeisesti, hän on niin sanonutkin hyvin kyynisesti, että se mitä historiasta opitaan on se, että historiasta ei opita yhtään mitään. Voitaisiin ehkä kysyä myös sitten se, että mitä me opimme tulevaisuuden tutkimuksista ja kyse on ehkä oppimisen lisäksi myös uskalluksista, eli uskallammeko luottaa siihen, millä tavalla näemme tulevaisuuden. Ja mitä enemmän siihen uskalletaan luottaa, niin se edellyttää myöskin sitten sitä metodista osaamista, jota tässä äsken erinomaisesti tuotiin esille. Jos tässä katsoo, että millä tavalla ennakointi sijoittuu puolustustutkimukseen, niin puolustustutkimus kattaa sekä perinteisemmän sekä perus- että soveltavan tutkimuksen ennakoinnin että arviotoiminnan. Tässä kuitenkin täytyy muistaa se, että oma osaaminen tässä on kuitenkin väistämättä myöskin rajallista. Niin kuin äsken tässä näimme, niin tämä hyvin laaja-alainen ennakointityö vaatii myöskin hyvin laaja-alaista osaamista. Tällä hetkellä, jos katsotaan niitä kumppaneita, joita meillä tässä on käytössä, niin väittäisin, että oikeaan suuntaan ollaan menossa, mutta vielä syvempää yhteistyötä ehkä olisi syytä tehdä myös ennakointiin liittyen. Jos katsomme niitä isoja teemoja, jotka ovat tällä hetkellä myös tulevaisuuden katsottaessa
meillä esillä tutkimuksen osalta. Siihen liittyy hyvin voimakkaasti puolustuksen ja kansallisen turvallisuuden yhteenkietoutuminen. Uudet domeinit, puhutaan kyberistä ja avaruudesta, siihen liittyvät teknologiasta. Ja totta kai sitten meidän bread and butter, jos näin voisi sanoa, Venäjä. Tämä kuitenkin edellyttää monia erilaisia asioita, että voidaan hyväksikäyttää, voi sanoa, että virkamiestyössä olisi kyse sotilas tai siviili. Ja väittäisin, että ensimmäinen ja keskeisin näistä on se, että ylipäätään tieto, oli sitten ennakointitietoa tai mitä tahansa muuta, se nähdään strategisena voimavarana. Ja samalla myöskin tietojohtamisen prosessien tavoitteiden olemista ei tukitoimintana, vaan keskeisenä johtamisen välineenä. Toisaalta taas sitten se, että siinä vaiheessa, kun tuotetaan metodisesti tuotettua ennakointidataa, niin tulisi olla myöskin vastaanottokykyä sen tiedon hyväksikäyttämiseen. Onko meillä sellaista? Väittäisin, että siinäkin on vielä tekemistä. Ja erityisesti se, mihin tässä äsken ja lopussa Jari Koivu jo viittasi, niin Singaporen hyvä esimerkki. Tosin ehkä semmoinen demokratia kuin meillä. Meillä tulee demokratian väliin, että siellä voidaan ennakointitietoon luottaa, kun siihen pääministerin kanslia sitoutuu. Meillä ehkä tulevat arvovalinnat sitten enemmän esille kuin vaikkapa Singaporen tyyppisessä yhteiskunnassa. Joka tapauksessa meillä täytyy olla myöskin resursseja tähän. Asennetta käyttää sitä oikeaa mindsettia, haluaa nähdä tulevaisuuteen. Ja ennen kaikkea myöskin sitten, koska itse emme pysty kaikkeen, eikä ole järkevä yrittää olla paras ennakoija kaikessa, niin myöskin sitten hyväksi käyttää organisaation ulkopuolista asiantuntemusta. Jos katsotaan te erityispiirteitä, joita meillä tässä on, ja tässä mahdollisuuksiin viittasi myös Hannu Kari omassa avauspuheenvuorossaan, niin meillähän on tämä uhkaorientaatio voimakkaasti toki meillä hallinnon alalla, ja toisaalta siihen liittyvä sitten tiedon suojaamisen tarve. Kuinka paljon on semmoista dataa ja tietoa, jota esimerkiksi voitaisiin käyttää laajemmassa ennakointiprosessissa, niin se on tietysti sitten joka kerta arvioitava erikseen, mutta se on selkeä ominaispiirre, jota meidän täytyy ottaa huomioon. Samalla myös se, että nämä keskustelut, jotka liittyvät vaikkapa strategiseen suunnitteluun, ovat hyvin paljon hallinnon alalla sisäisiä. Jossain määrin toki pyritään saamaan sitten tietoa myös ulkopuoleltakin, mutta ne keskustelut kuitenkin käydään sitten viime kädessä suljettujen ovien takana, ehkä myöskin maanalaisissa tiloissa. Ja siihen liittyy sitten se, että onko näiden mahdollisuuksien etsiminen riittävän laajaa, sitä voidaan myöskin kysyä. Toisaalta sitten mietin suunnitteluorientaatiota, joka on tyypillistä puolustushallinnolla, se, että meillä on ennakoinnissa on kuitenkin sisäänrakennettua epävarmuutta, joka on tietyllä tavalla ristiriidassa suunnittelun periaatteita vastaan. Kaikkeen ei voida varautua toisaalta myöskin, jolloin joudutaan puntaroimaan todennäköisyyksiä, mutta löydämmekö me sitten sieltä niitä yllättäviä tekijöitä, jotka voivatkin muuttaa sen meidän tulevaisuuskuvamme jollain tavalla aivan uuden tyyppiseksi. Eli kyse on myöskin tässä viimeisessä kohdassa, jos puhutaan vaikuttavuudesta, analyysistä, synteestä, suunnittelusta. Kannattaa pitää mielessä ne äsken esitys mainitut kolme peruspilaria, joista äsken kuulimme. Tässä on niin ihan vaan tätä en käy millään tavalla läpi, mutta tässä on valtioneuvostolla parhaalla mennessä oleva tulevaisuustyö, joka tulee ulos sitten kaiken kanssa luettavaksi valtioneuvoston tulevaisuusselontekona. Tässä on muutama skenaario, josta on lähdetty liikkeelle. Tässä nähdään oikeastaan se, että kuinka voimakkaasti me emme lähde katsomaan tulevaisuutta kauempaa, vaan katsomme sitä hyvin pitkälti nykypäivän perspektiivistä käsin. Ja ratkaisut näissä ovat myöskin ehkä, sanoisinko, yllätyksettömiä. Eli tietyllä tavalla tämä kuvaa sitä, että jollain tavalla tässä valtionhallinnossa meillä ei ole sitten ilmeisesti kuitenkaan varaa jostain syystä ryhtyä miettimään joitakin asioita aivan uudesta näkökulmasta ja sellaisen poikkeavan tulevaisuuden pohdintana, joka ehkä nyt sitten ei näyttäydy tällä hetkellä siinä todennäköisimpänä. Tässä näemme oikeastaan nykytilanteet, miten me näemme tällä hetkellä Suomen turvallisuusympäristöön vaikuttavia tekijöitä. Ei varmasti kenellekään millään lailla yllättäviä, ja oikeastaan tätä listaa on mun mielestä hyvä verrata siihen, mitä kuulimme Jari Kaivojan, oliko se 8 erilaista tulevaisuustapahtumaa, jotka voivat vaikuttaa sekä sotilaalliseen turvallisuuteen, ylipäätään turvallisuuspolitiikkaan. Me aika paljon keskustelemme näistä nykyhypeistä, jotka on tuossa vihreällä taustalla, eikä siitä kauheasti välttämättä päästä eteenpäin. Sokit, mitkä meillä sitten toista olisi, niin on sellaisia asioita, jotka toki meidän täytyy arvioida, mutta ollaanko valmis myöskin suunnittelua tekemään sen pohjalta toinen asia. Otetaan seuraava. Ja kysymys onkin sitten siitä, että löytyykö meiltä tätä proaktiivista toimintaa, jota tässä äsken kaivattiin. Toki sitä soisi löytyvän, uskallammeko suunta resursseja uusiin teemoihin. Millä tavalla
meidän turvallisuusympäristön muutos vaikuttaa johtamiseen ja konkreettiseen asioihin, hallinnon välisiin suhteisiin. Paljon puhutaan siitä, että toimintaympäristö ja turvallisuusympäristö Suomessa muuttuu jatkuvasti, mutta miten se vaikuttaa sitten meidän toimintaamme? Löydetäänkö uusia organisatorisia, toiminnallisia, muita ratkaisuja, johtamiseen liittyviä uusia vaihtoehtoja? Ja väittäisin, että ongelma meillä on aika pitkälti se, että me, jos tässä nyt kuvataan vaikkapa ministeriöiden toimintaa, niin tieto liikkuu sekä horisontaalisesti, vertikaalisesti että lineaarisesti. Sitä tietoa ei voi oikeastaan johtaa millä tavalla muualla kuin verkostoissa. Ja tämä meidän tapamme johtaa tietoa, mukaan lukien ennakointitietoa, on hyvinkin lineaarinen ja se liittyy aika paljon tällaiseen niin kuin, byrokraattiseen organisaation toimintaan, jossa ajatellaan, että tietoa johdetaan, tai sanotaan näin, että tietoa voidaan pahimmillaan johtaa tämmöisenä byrokraattisena operaationa, jossa lähdetään ikään kuin tiedon tuottamiseen tai joku tavaran tuottamiseen liittyvä käsky, ohje, pyyntö. Ja sitten se tuotetaan jonkinlaisena pakettina, joka on sitten olemassa sitten yhtenä, kahtena tai kolmena tutkimuksena. Ja näin se tietenkään ei ole. Tässä jos katsotaan vielä, että tätä mainitsin tästä puolustuksen ja kansallisen turvallisuuden yhteen kietoutuneisuudesta. Näitä on pyritty väkisin pitämään erillään vuosikausia. Voi sanoa, että jos katsotaan 15 vuotta sitten esimerkiksi EU:ssa, niin kun puhuttiin turvallisuustutkimuksesta, niin sen yhteydessä ei milloinkaan saanut mainita sanaa defense millään osa-alueella. Nyt tilanne onkin aivan toinen ja ollaankin sitten siirrytty toisen tyyppisen maailmaan, jossa näitä ei voi erottaa millään toisistaan. Ne meidän olemassa olevat lakiin sidotut määritelmät eivät myöskään ole sellaisia, jotka tukisivat mitenkään tätä tulevaisuuden näkemistä sellaisena muutos, voi sanoa useita muutoksia sisältävän kokonaisuutena kuin mitä se on. Tässä ehkä palataan osin myös tähän Singaporeen tähän loppuesitykseen, että jos me katsotaan tämä kyse on tässä niin sanotusta tiedon fasilitoinnista, knowledge brokeragesta. Meillä ei riitä se, että me jollain tavalla informoimme, joka meidän täytyy keskustella, konsultoida, saada tekijät, tutkimuksen ennakointitiedon tekijät, päättäjät yhteen, löytää niitä yhteisiä säveliä ja luoda niitä yhteistyökykyjä. Eli tämä on hyvin monimutkainen iso prosessi, jota on syytä katsoa monista eri näkökulmasta, jos tietoa ja ennakointitietoa halutaan käyttää aidosti hyväksi. Ja viimeisenä kuvana jätän oikeastaan kysymyksiä, en oikeastaan millään lailla pyritään etsimään näihin vastauksia, mutta ehkä tuo oranssilla pohjalla oleva pallukka, jonka mä tuossa äsken toin esille, niin on sitä, joka liittyy erityisesti nyt ennakointitietoon tietyllä tavalla, että miten me voimme tuottaa sellaista tietoa, joka aidosti vaikuttaa meidän päätöksentekoon positiivisesti, ei itsesaronomaisesti, vaan sillä tavalla, että kun tieto nähdään strategisena voimavarana, niin samalla myöskin ennakointitieto on sellaista. Kiitoksia. Kiitokset tutkimusjohtaja Jari Kaivojalle ja tutkimusjohtaja Juha Marteiluukselle. Nyt pidetään pieni tauko ja jatketaan paneelikeskustelua 15 minuuttia yli 10. Lämpimästi tervetuloa takaisin sotatieteiden päiville, jotka on, niin kuin huomasitte, niin saatu erinomaisella tavalla tänä aamuna jo käyntiin. Nyt tästä eteenpäin seuraavan reilu tunnin aikana me katsomme tulevaisuuteen. Meillä on varmasti mielenkiintoinen paneelikeskustelu edessä liittyen nimenomaan näkökulmista tulevaisuuden turvallisuuden uhkiin. Tulevaisuuden tutkimuksessahan on yleensä kolme periaatetta. Ensinnäkin se, että tulevaisuutta ei voi täysin ennustaa. Tulevaisuus ei ole ennalta määritetty. Mutta sitten varmasti se kaikkein tärkein kolmas periaate, eli tulevaisuuteen voimme vaikuttaa. Mutta meillä täytyy luonnollisesti olla näkökulmia ja kyvykkyyttä arvioida sitä, että millaiseen maailmaan, millaiseen sodan kuvaan, millaiseen turvallisuuteen ja suomalaiseen yhteiskuntaan olemme matkalla ja miten me siihen voimme vaikuttaa. Ja tästä me keskustelemme tänään. Minulla on täällä erinomainen neljän asiantuntijan, varmasti hyvin monelle erittäin tuttuja ja tunnettuja asiantuntijoita keskustelemassa tulevaisuuden turvallisuusuhkista. Ja ajatukseni on, että mennään saman tien niin sanotusti syvään päätyyn. Vilma Luomaaho, professori, tervetuloa. Kiitos, Eero. Jos ajattelet ja kun ajattelet tulevaisuutta, tulevaisuuden turvallisuusuhkia, tai ehkä tässä tapauksessa turvattomuutta luovia uhkia, niin seuraavalla 10 vuoden aikajänteellä, niin
mitkä asiat tulevat ensimmäisenä mieleen? No, ensimmäisenä jos ajatellaan sitä, että mikä on yhteiskunnassa tärkeintä, mikä pitää yhteiskunnan turvassa, niin ajattelisin, että yksi pääpointti on luottamus ja se, että osataan ja uskotaan luottaa siihen, että viranomaiset pitää huolta ja se, että se tieto, mitä esimerkiksi viranomaisista tulee, on luotettavaa ja verifioitua. Ja niin voisi ajatella, että silloin yksi nopein tapa vaikuttaa tällaiseen turvallisuuteen on poistaa tämä luottamus, jolloin poistuu tavallaan myös se mekanismi, mitä kautta tavallaan tulee se turvallisuuden tunne. Mutta entistä enemmän nämä uhkat, mitä mä ajattelen, niin on viestinnällisiä uhkia sinänsä, että välttämättä ei tarvita kunnollista sotatilaa, vaan voidaan esimerkiksi antaa vaikutelma siitä. Eli sinänsä viestinnällinen vaikuttaminen mahdollistaa sen, että syntyy vaikutelma siitä, että ollaan ajautumassa tämmöiseen isoon konfliktiin, jota ei välttämättä millään tavalla ole tapahtumassa, mutta se vaikutelma riittää siihen. Ja silloin saattaa olla, että nämä jälkiseuraukset siitä on pahempia kuin itse sellainen tilanne olisi ollutkaan. Esimerkiksi kaaos tai muu vastaava tämmöinen. Mutta lähtökohtana se muutos, mitä mä ajattelen, että on tapahtumassa, niin on se, että meillä ei ole pelkästään enää weapons of mass destruction, vaan entistä enemmän weapons of mass destabilization. Eli se, että miten me saadaan yhteiskunta pois raiteiltaan epätasapainoon. Koska silloin, kun yhteiskunta on epätasapainossa, niin moni asia on helpompi ajaa läpi ja muuttaa ja jopa ihan tuho. Eli tiivistäen, Vilma, niin luottamusrakenteiden heikentyminen ja tämä yhteiskunnallinen epätasapaino, ja sitten tulkitsen, että kamppailu mielikuvista ja tunteista on keskeisiä turvallisuusuhkia. Hyvin tiivistetty. Hyvä, kiitos. Professori Sasu Tarkoma Helsingin yliopistolta, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Kun sinä mietit varmasti niin kuin työsi kautta tulevaisuuden turvallisuusuhkia, tilanteita, joihin me suomalaisena yhteiskuntana saatetaan ajautua ja joihin meidän tulisi varautua, niin mitkä ovat sinulla päällimmäisenä mielessä? Kiitos. Päällimmäisenä mielessä on digitaalinen infrastruktuuri. Eli vähän, kuten jo tässä avattiin, niin tämä luottamus on olennaista ja mehän luotamme meidän digitaalisen infrastruktuurin, meidän tulee pystyä luottamaan siihen. Ja kuten tästä nykyisestä COVID-kriisistäkin ollaan nähty, niin digitaalisuus on entistä enemmän osa meidän yhteiskuntaa. Jatkossa tämä vaan menee vauhdikkaammin eteenpäin. Ja kyllä se tarkoittaa sitä, että meidän pitää hyvin huolella suunnitella digitaalinen infrastruktuuri ja varmistaa, että se toimii oikein. Ja että se oikealla tavalla auttaa meitä rakentamaan sitä luottamusta yhteiskuntaan ja palveluihin. Ja kyllä minä tämän nostin sen aika tärkeäksi. Se tietoverkko, se pilvialusta, ne somepalvelut, ne toimii. Ja ne toimii meitä varten oikealla tavalla, toimii eettisesti ja toimii luotettavasti. Eli nämä on todella tärkeitä. Tämä liittyy juuri siihen viestintään myöskin, että miten me kommunikoidaan tässä yhteiskunnassa, välitetään tietoja yhdessä keskustellaan asioista. Ja kuten tiedetään, niin tällaisia mekanismeja, näitä somejärjestelmiä on käytetty haitallisesti. Että siinä pitää olla todella tarkkana, että miten me rakennellaan ja myös säädellään näitä järjestelmiä. Ja mä luulen, että nyt viime aikoina tähän on herätty entistä enemmän, että tämä on hyvin ajankohtainen asia. Onko herätty tarpeeksi? No, omasta mielestä ei ole herätty vielä tarpeeksi. Me ollaan ihan nyt kyllä tulevan yhteiskunnan ytimessä, että kuka hallitsee informaatiovirtoja. Se on todella tärkeä asia ja se menee koko meidän yhteiskunnan läpi, kaikkien sektorien läpi. Ja se liittyy myös huoltovarmuuteen. Ja tämä on aika olennainen asia. Ja se toinen teema, mikä tulee tässä mieleen, että pidän hyvin tärkeänä, on tämä osaamisen huoltovarmuus. Eli että meillä on laaja-alainen osaamispohja ja myös tietenkin tämä kriittinen osaaminen on hyvin otettu huomioon. Ja tämä on tietenkin pienelle maalle hyvin tärkeä asia, että meillä on riittävä osaaminen kaikilla sektoreilla, että osataan rakentaa ja suojata nämä järjestelmät. Se on ehkä sellainen toinen nosto ulkoa. Erittäin tärkeitä, hyviä nostoja. Kiitos Sasu, ja jos tiivistän, niin sinun huolenaiheena on digitaalinen infrastruktuuri, siitä meidän kasvava riippuvuus, siihen liittyvä osaaminen, ja sitten komppasit kyllä Vilmaa näissä viestintä- ja mielikuvakamppailuissa. Kyllä. Kiitos.
Kolmantena keskustelijana meillä on tietokirjailija Risto Isomäki. Tervetuloa. Kun sinä mietit tulevaisuutta ja turvattomuusuhkia, niin mitkä asiat on päällimmäisenä mielessä? Meillähän on nyt varmaan ensimmäisen kerran maailmanhistoriassa sellainen tilanne, että vaan alle 1% kaikista ihmisistä kuolee toisen ihmisen tekemän väkivallan seurauksen. Esimerkiksi kivikaudella puulöytöjen mukaan vähintään 20% kaikista ihmisistä on kuollut sen seurauksena, mitä toinen ihminen niille tekee. Ja tämä on lähes varmasti ollut merkittävä aliarvio, koska ihmisen voi tappaa tavattoman monella semmoisella tavalla, mistä ei jää jälkiä luihin. Nyt me ollaan ensimmäisen kerran alle 1%, ja meillä on ensimmäisen kerran sellainen tilanne, että meillä ei oikeastaan yhtään varsinaista vanhanaikaista valtioiden välistä sotaa olemassa maapallolla. Aikaisemmin valtiot oli koko ajan sodassa melkein kaikkia naapureita vastaan. Mutta nämä vanhan tyyppiset sotilaalliset uhat, me voi milloin tahansa tehdä suuren comebackin, eli emme voida niitä kokonaan tietenkään unohtaa. Mutta tällä hetkellä suurimmat turvallisuusuhat, mitkä meihin kohdistuu, on luonteeltaan hyvin toisenlaisia. Mä pistäisin omalle listalleni ehkä ensimmäisenä kaikille tunnetuille mikrobilääkkeille tunnettujen bakteerikantojen kehittymisen. Kakkoseksi ehkä niin kuin nämä uudet pandemiauhat, uudet SARS-koronaviruksen muodot, lintuinfluenssat, ebolat ja nipahin. Kolmanneksi päin pidemmällä aikavälillä se, mitä voi tapahtua ilmastonmuutoksen synnyttävän yhteiskunnan epävakautumisen kautta. Neljänneksi meidän kasvavan riippuvuuden sähköstä yhdistettynä sähköverkkojen haavoittuvuuteen. Ja sitten viidentenä voi olla, että jos me tehdään hyvin huonoja teknologian valintoja ja epäonnistutaan yhteiskunnan tietyn vakauden turvaamisessa. Myös biologisin asein, suurin likaisin pommein ja hyvin karkein ydinasein tehtävistä terrori-iskuista voi tulla meille hyvin iso uhkakuva, koska teknologian kehitys on tehnyt tällaisten aseiden hankkimisesta myös erilaisille ei-valtiollisille toimijoille ratkaisevasti aikaisempaa helpompaa. Kiitos Risto. Meillä uhkien kirjo selkeästi tässä laajenee. Erittäin aiheellinen muistutus siitä, että vaikka puhutaan paljon näistä erilaista uusista turvattomuusilmiöistä, niin ei ne vanhat sotilaalliset uhkatkaan ole mihinkään kadonneet. Ja huomasin, että Antti siinä vieressä kyllä nyökytteli. Sitten nostit esille nämä bakteerikannat, siihen liittyvät pandemiat, eli nämä niin sanotusti biologiset virukset eivät sinun mielestä tule päättymään tähän koronapandemiaan, vaan uusiakin saattaa olla luvassa. Ilmastonmuutoksen välilliset ja välittömät vaikutukset ja teknologiaan liittyvät kysymykset. Kiitos Risto. Antti Paronen, apulaisprofessori täällä monen muun tittelin ohessa Maanpuolustuskorkeakoululla. Mikä sinua huolestuttaa tulevaisuuden turvallisuusuhkissa? Ja vitsi tuohon Helma Lumahan kommenttiin siitä, että luottamus sen rapautuminen tai jollain lailla kyseenalaistuminen on sellainen aika kriittinen asia. Jos tätä argumenttia vastaan tarkastellaan sitä, että miten me esimerkiksi asevoimiamme, puolustusjärjestelmäämme, ylipäätään turvallisuusviranomaisia ja meidän suorituskykyistä kehitetään, niin suuri huolenaihe on se, että me kehitämmekö me oikeita asioita. Ja niin kauan kuin tähän tällaiseen kehitystyöhön kyetään luottamaan, niin todellakin meillä on luottamuspuolella. Tässä epäsymmetrisen sodankäynnin tutkimuksessa, paremminkin ehkä vastakumouksen sodankäynnin tutkimuksessa, on sellainen ikiaikainen viisaus, että ei siihen vastakumoukselliseen osapuoleen, niin ei sitä pitää tarvitse, mutta siihen pitää luottaa. Ja sitten kun se luottamus sieltä katoaa, niin sitten se alkaa se sellainen epävarmuus, ja sen jälkeen sille kumoukselliselle osapuolelle tulee, sissiliikkeelle, terroristiorganisaatiolle, tulee paljon enemmän kuin mitä se on lopulta osannut ehkä toivoakaan, eli se väestön tuki. Jos me ajatellaan käytännössä sitä, että paljon puhutaan nyt sellaisessa yhteiskunnallisessa keskustelussa, nimenomaan kansainvälistä politiikkaa silmällä pitäen siitä, että kuinka geopoliittisten argumenttien paluu on tullut takaisin maailmanlaajuiseen keskusteluun ja kuinka suurvaltakilpailu on jälleen kerran ottanut uuden askeleen eteenpäin.
niin tässä kilpailussa ei ole ehkä palattu mihinkään kylmän sodan mittelyihin siitä, että kuinka monta ydinasetta on kummallakin puolella, vaan käytännössä ne suurvallat, jotka pyrkivät haastamaan Yhdysvaltain hegemoniaa ja läntisen maailman hegemoniaa ympäri maailmaa, ovat keksineet jotakin uutta. Ne ovat ottaneet mallia tällaisilta terroristiorganisaatioilta, ne ovat ottaneet organisoitumismalleja jostain verkostoilta, ne ovat tarkastelleet, miten esimerkiksi järjestäytynyt rikollisuus pystyy ajamaan omia etuja ja niin edespäin. Ollaan siis uuden ajan edessä suhteessa siihen, että samanaikaisesti yritetään parhaansa mukaan kehittää konventionaalisia asevoimia, jotka kykenevät käymään konventionaalista sotaa toista konventionaalista asevoimaa vastaan. Näin ollen se luottamuksen menettämisen ohella se toinen mahdollinen uhka on se, että mitäpä jos sota ajaakin meistä sotaväestä ohi ilmiön, että me emme pystykään kohtaamaan sitä sellaisena, kun se meille näyttäytyy. Siitähän täällä juuri sodan kuvan muutoksen osalta ollaan keskustelussa. Kiitos Antti. Tähän me palataan ihan varmasti. Eli puhuis epäsymmetrisestä geopolitiikasta ja sen uusista vaikutuksista. Ja hienolla tavalla nostit esille, että olemme uuden ajan edessä. Mutta nyt haluan hieman haastaa, kun ollaan sotatieteiden päivissä. Ja niin kuin hyvin tiedätte, niin turvallisuuskäsitys on sekä teoriassa että käytännössä, niin kuin teidänkin puheenvuorosta kuuluu, niin laajentunut paljon ja tuntuu laajenevan entisestään. Ja nyt on alkanut myöskin kuulua puheenvuoroja siitä, että onko meillä vähän liiaksi tällaista uhkaähkyä ja liian laajaa turvallisuutta. Mennäänkö me vähän sitten niin kuin siihen, että turvallisuus ja uhkat on liiaksi kaikkialla? Mitä mieltä olette, Milma? No joo, no ihminenhän kestää mitä tahansa, mistä hän saa varoituksen. Eli periaatteessa sinänsä niin kuin tutkimusten mukaan jopa sähkösokkeja ja muita vastaavia, jos ihminen osaa siihen henkisesti varautua. Ja sinänsähän tämä puhe tämmöisestä niin kuin uhkien tulemisesta ja muusta on järkevää, koska silloin ajatellaan, että silloin ihminen pystyy henkisesti varautumaan ja muuta tämmöistä. Ja osa, mitä nyt on puhuttu koronakriisin kestävyysongelmista tai äärimielipiteiden noususta, niin on pohjattu siihen, että koska alussa esitettiin, että on lyhyt, nopeasti ohi menevä, niin ei tullut tavallaan semmoista kestävyyttä ja staminaa yksilöitä. Mutta jos mietitään sitä, että tämä niinku pitkäaikainen varoittaminen, niin sehän toimii vain silloin, jos uhka toteutuu. Ja pelolla johtaminen on tehokkain johtamistapa, mutta ongelma on siinä, että se on hieman epäeettinen, ja sen lisäksi sen pelon pitää toteutua, jotta se on niin kuin kestävä systeemi. Ja silloin, jos polku ei toteudu, niin silloinhan se tavallaan kostautuu. Silloin voi olla, että se itse asiassa haittaa sitä tilannetta. Eli viestinnällisestä näkökulmasta siinä on kyllä pointtia, että jos varoitellaan liikaa ja luodaan tavallaan normalisoituminen tämmöiseen varoitustilaan, ja sitten jos todellinen uhka aktivoituu, niin silloin periaatteessa ei tule sitä oikeaa vaaran kokemusta. Sasu, onko meillä turvallisuus laajentunut jo liikaa? Ei omasta mielestäni ole, ja tähän niin kuin, jatkona, niin kyllä ennakointi on todella tärkeää, että meidän pitäisi pystyä ennakoimaan yhteiskunnan muuttuminen, teknologian vaikutukset, hyödyntää ne mahdollisuudet, mutta sitten myös varautua niihin uhkiin, mitä nähdään. Ja tällä tavalla, kun toimitaan, niin tavallaan syntyy myös keskustelua ja tavallaan sitten voidaan välttää ne pahimmat ongelmat, mitä voi tulla, kun ei varauduta eikä huomioida sitä, mitä sieltä voi sitten tulevaisuudessa mitä voi tapahtua. Kyllä tämä ennakointi on todella tärkeää ja kyllähän tässä halusin ehkä nostaa tämän latinen eli maanpuolustuksen tieteellisen neuvottelukunnan, että sehän tekee juuri tätä teknologian ennakointia, tällaisia mahdollisuuksia uhkia on. Sotilaallisen maanpuolustuksen näkökulmasta, että sen tyyppinen toiminta on tietenkin tosi tärkeää, että voidaan niin kuin vähän nähdä tulevaan. Että sitten, ja tämä on hyvin haastava laji. Eli tämän, sanotaan 15-20 vuotta sitten ei ehkä nähty vielä, miten some tulee muodostumaan ja vaikuttamaan, ja monia muita asioita niin ei olla nähty oikein selkeästi ja hyvin. Se on tosi vaativa laji, mutta kyllä mä uskon, että siinä voidaan jossain määrin onnistuakin siihen panostamaan. Mä hieman tartun tuohon. Professori Iski Haukkala uusimmassa kirjassaan nostaa tämän ennakointiasian vahvastikin esille. Ja hänen mielestään siinä kirjassa hän toteaa, että meillä tätä ennakointityötä sinällään tehdään ihan riittävästi, mutta ne eivät johda käytännön toimintaan. Eli ne jäävät tämmöisiksi asiakirjoiksi sitten jonnekin. Niin onko tämä, Sasu, sitä, että me osataan ennakoida, mutta me ei osata toimia?
Varmasti siinä on tätä, että on aika paljon tietoa. Tiedon määrähän on kasvanut valtavasti viime vuosina, että tulee informaatio tulva oikeastaan. Ja sitten meille tulee se haaste, että miten me sieltä tiedon määrästä löydetään se olennainen ja vielä saadaan sitten päätösprosessiin, että se oikeasti menee eteenpäin. Ja kyllähän meillä on haasteita jokaisessa vaiheessa, tiedon keruussa, sen käsittelyssä, jäsentämisessä, siinä, että niin jalostetaan tietoa ja päästään niihin päätöksiin. Ja ehkä semmoinen yksi niin kuin pieni kehitysaskel on ollut tekoälyn hyödyntäminen näissä eri vaiheissa, että jos tähän tapahtuu enemmässä määrin. Että mä uskon, että tulevaisuudessa meillä on apuäly, joka sitten jossain määrin auttaa siinä ihmistä ymmärtämään, että mitä tässä oikein tapahtuu. Mutta se on aika haastava kenttä kyllä, ja varmastikin niin, että me ei saada kaikkia asioita sinne niin kuin, päätöksentekoprosessiin, ja siinä on aika pitkä tie, että jokin huomio, jokin tämmöinen niin kuin oivallus menee eteenpäin ja saavuttaa päättäjät, että rupeaa sitten vaikuttamaan, että tulee sitä varautumista ja hyvää toimintaa. Voidaanko tämä apuäly paljastaa taistelemaan yksilöä vastaan? No, me ollaan nähty sitäkin, että jos miettii vaikka somea, niin kyllähän se on tekoälyn menetelmät, jotka siellä sitä tietoa kohdistaa ihmisille, ja se voi olla myös tämmöistä haitallista tietoa, mitä kohdistetaan. Tästä on paljon esimerkkejä, että ne on käynyt. Että kyllähän se on vähän tämmöistä ilpovarusteluakin jossain mielessä, että meillä on näitä, voisi sanoa, haitallisia ohjelmistoja ja järjestelmiä, ja sitten meillä on näitä puolustavia järjestelmiä, että välillä tapahtuu sitten sitä vuorovaikutusta. Kyllä selkeästi me ollaan jo tällaisessa maailmassa, ja itse mä ajattelen sitä, että me pitää välillä mennä vähän metatasolle oikeastaan siinä, että mennään korkeammalle tasolle ja katsomaan, mitä tässä oikein tapahtuu. Niin, että tämä Facebookin nimenvaihto ei ollut siinä mielessä yllätys. Risto, tässä on nyt paljon puhuttu uhkista, laajentuneesta turvallisuudesta, kamppailusta, mielikuvista ja tunteesta, niin onko tämä nyt liikaa sellaista turvattomuuspuhetta, kun meidän pitäisi puhua turvallisuudesta? On, ja tämä uhkaähky, joka mainitsit, niin se on ihan hyvä termi ja se on todellinen vaara. Mutta eihän me voida jättää merkittäviä uhkia huomiotta. Mun mielestä meidän pitäisi toimia niin, että me identifioidaan mahdollisimman nopeasti nämä merkittävimmät uhat, mutta sitten yritetään pudostaa niistä mahdollisimman monia kokonaan tai osittain pois päiväjärjestyksestä niin kuin järkevien toimenpiteiden kautta, niin että me voidaan unohtaa sitten osa niistä. Jos otan kolme esimerkkiä, niin mitä tulee näihin pandemioihin, meidän kannattaisi ehdottomasti uudelleen vahvistaa Maailman terveysjärjestön uusista pandemiauhkista varoittavaa varasta ennakkovaroitusjärjestelmää. Sitten meidän pitäisi vahvistaa WHO:n ja muiden organisaatioiden kykyä reagoida tämmöisiin pandemiauhkiin heti, niin että niitä ei pääse syntymään. Sitten toinen, mitä meidän kannattaisi tehdä, niin meidän kannattaisi niin kuin rakentaa valmiiksi riittävä määrä rokotteiden tuotantolinjoja. Sitten kun tulee joku pandemiauhka, niin heti kun sitä varten on olemassa rokote, me pystytään tuottamaan parissa kuukaudessa koko maailman tarvitsemat rokotteet. Nyt on mennyt kohta vuosi, niin että meillä on rokotteita olemassa, mutta me ei vieläkään olla pystytty rokottamaan kuin pikkasen yli puolet maailman ihmisistä, koska kaupalliset yhtiöt ei pysty tähän. Niillä ei ole mahdollisuuksia ylläpitää riittävää määrää rokotteiden tuotantolinjaa varastossa silloin, kun ne ei tuota mitään. Tämä on sellainen, mitä valtioiden pitäisi tehdä, mutta tämä meidän kannattaisi ehdottomasti tehdä, koska se lisää meidän kaikkien turvallisuutta seuraavien pandemioiden tullessa ihan hirveästi. Ja kolmas, jonka mä haluaisin mielelläni ottaa tässä esille, on, että meidän kannattaisi myös tiettyjä teknologian valintakysymyksiä ajatella etukäteen, että kannattaako tätä todella tehdä. Viittaan nyt niin kuin kahden teknologian yhdistelmään, josta toinen on litiumakuilla varustetut sähköautot, joita meillä voi kohta olla maailmassa miljardi. 2 miljardia, 3 miljardia, ja idea siitä, että me voitaisiin ruveta rakentamaan suuria määriä hyvin pieniä ydinreaktoreita, kaupunkien sähkön tuotantoa ja jopa yksittäisten rakennusten sähkön tuotantoa vaikka. On esimerkiksi ehdotus tämmöisistä Oslo-ydinreaktoreista, jotka olisivat vain 1,5 megawattia. Eli jos me tuotettaisiin jatkossa 5% ihmiskunnan energiasta tämmöisillä ydinreaktoreilla, niin se tarkoittaisi noin 1 000 000 yksikköä ripoteltuna sinne tänne.
Ja jos me aletaan rakentaa niin pieniä ydinreaktoreita, niin niissä tarvitaan siinä osassa ydinreaktoria, jolla reaktiot käynnistetään, niissä tarvitaan hyvin pitkälle rikastettua uraani 233 ja 235 tai plutoniumia. Eli käytännössä materiaalia, josta voi rakentaa ydinaseen ensimmäisen vaiheen ilman, että, että niitä isotooppeja täytyy pikastaa yhtään sen pidemmälle. Siis tämmöisen hyvin karkean ydinaseen, jonka periaatteessa joku terroristijärjestökin pystyisi tekemään. Jos meillä on miljoona tämmöistä kohdetta, josta voi varastaa ydinaseen rakentamiseen tarvittavat materiaalit ennen kuin se reaktori käynnistetään, niin suurta määrää strategisia kohteita on täysin mahdotonta puolustaa vartioida riittävällä tarkkuudella, koska silloin vastustajan täytyy onnistua vain kerran yhdessä niistä miljoonasta pisteistä. Ja sitten jos me lisäksi vielä täytetään maailma litiumilla, niin sähköautojen nakkujen kautta, niin sitten sen pikkusen karkean ydinaseen voi vielä muuttaa niin kuin kaksi- tai kolmivaiheiseksi todella suureksi ydinpommiksi kauhean helposti, koska nyt on osoittautunut, että tieto siitä, että vaan pitkälle rikastettua liittiön puutta voi käyttää ydinaseiden tehon lisäämiseen tai kaksi- ja kolmivaiheisen ydinaseiden rakentamiseen, on ollut kylmän sodan aikaista disinformaatiota. Sillä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Osa Kastle-sarjan ydinkokeista, mitä Yhdysvallat teki, käytti rikastamatonta luonnonlitiumia, eli samaa ainetta, mitä käytetään sähköautojen akuissa. Se siis perustuu siihen, että tietysti se on, tarvitaan sitä litium puutta, jotta se osallistus siihen yliräjähdykseen. Nyt Yhdysvaltain vetypommin pääsuunnittelijoihin kuulunut Harold Agnew paljasti 90-luvun lopulla, että ydinräjähdyksessä litium puuteen, kun siihen törmää sopivalla nopeudella tuleva neutroni, mistä lähtee kaksi neutronia pois, eli se muuttuu, litium 7 törmää neutroniin, sitten lähtee kaksi neutronia pois, ja se muuttuu litium 6 ja ehtii osallistua siihen ydinräjähdykseen. Tämä on minusta erityisen pelottava tämä litiumakkujen ja pienien ydinvoimaloiden yhdistelmä, ja meidän pitäisi miettiä, että mitä tämä tekee maailman turvallisuudelle, jos me otetaan nämä kaksi teknologiaa yhtä aikaa laajasta. Se oli vähän pitkä selitys. Ei, kaipasi selitystä ehdottomasti. Kiitos Risto siitä. Miten Antti nyt, kun tuntuu, että uhkat lisääntyvät, turvallisuus laajenee, on nyt täällä Santahaminassa kuuluu taustalla taisteluammuntojen ääniä, niin täällä harjoitellaan myöskin edelleen luonnollisesti niitä niin sanotusti perinteisiä sotilaallisia uhkia vastaan väkivallalla toimimiseen, niin onko tässä nyt sinun näkökulmasta vaarassa se, että nämä ikään kuin perinteiset uhkat jäävät sinne taustalle, kun muut uhkat vievät tämän muun muassa mediatilan? No, tietyllä tapaa tuo hypoteesi pitää kyllä jossain määrin vettä, koska jos me ajatellaan, että me militarisoidaan rauhaa, siis kaikki alkaa olla sotaa ja kaikki on uhkaavaa, niin sillä samaisella kolikon toisella puolella löytyy sitten se, että sota demilitarisoituu. Ja kun sota demilitarisoituu, niin täällä haluan sanoa sitä, että kun meidän päätöksentekokoneistomme on esimerkiksi kovin virittynyt koko ajan havaitsemaan uhkia ja havaitsemaan konflikteja ja havaitsemaan kriisejä, niin no, jos sitä verrataan vaikka kilpaurheilijan elämään, niin huipputasolla ei voi koko ajan treenata, välillä on oltava palautusjakso, ja tavallaan se, silloin sitä ei pysty erottamaan sitä kilpailusuoritusta siitä harjoittelujaksosta. Ja kun näin on, niin totta kai se sinällään on niin kuin, no, uhka sellaista puolustusjärjestelmää kohtaan siinä määrin, että jos me unohdetaan sellainen eksistentiaalinen sotilaallinen uhka, ja siirretään katsettamme kaikenlaiseen muuhun, niin silloin se eksistentiaalisen uhkapotentiaali nousee tietysti eksponentiaalisesti, jos näin voisi. Ja oman nimi onkin ikään kuin minun nähdäkseni se, että meidän pitäisi olla hirveän syvällinen sellainen perustietopohja ja hirveän laaja sivistys siitä, että uudet uhkat eivät korvaa vanhoja, vaan rakentuessaan vanhojen päälle, niin osataan asettaa oikeaan kontekstiin. Panostaa niihin oikealla tavalla, pitäen kuitenkin mielessä, että niin kuin Mauno Koivisto sanoi, niin meidän hommamme on pysyä hengissä, näin niin kuin pieninä kansakuntana, suurten kansakuntien naapurissa ja joukossa.
No miten jatketaan Antti vielä hieman tuosta, kun ollaan sotatieteiden päivillä, niin puhutaan sitten siitä sodasta hetki. Onko tämä nykyinen niin sanotusti sodan määritelmä, niin onko se sitten nykymaailmassa Antti sun mielestä vanhentunut? No, siinä määrin, jos me katsotaan sellaisia elementtejä. Ja kerrotko vielä, joo, mikä on tämä niin sanottu virallinen sodan määritelmä tänä päivänä? Niin. No, klausewitzilaisittain sitä katsotaan niin puhutaan ulkopolitiikan jatkamisesta rajoittamattoman väkivallan keinoja. Tämä on vähän niin kuin minun tässä hetkessä tekemä tulkinta, niin kun eivät muistiinpanot tulleet sisältäneet tuota sodan määritelmää. Niin, jos näin kerran on, niin silloinhan sen enempää esimerkiksi kybersodan käynti tai informaatiosodan käynti eivät mahdu tuohon tuollaiseen ikiaikaiseen määritelmään. Ja koska ne eivät sellaiseen ikiaikaiseen määritelmään mahdu, niin siinä me tietysti teemme itsellemme verraten suuren karhunpalveluksen. Ja se karhunpalvelus tässä tapauksessa tarkoittaa luonnollisesti sitä, että me emme pidä jotain sellaista niin kuin esimerkiksi kansakunnan elinmahdollisuuksia tai itsemääräämisoikeuksia kohtaavaa uhkaa välttämättä sodan tilana ollenkaan. Eli vastauskysymykset, joo, kyllä, siis me ollaan ajauduttu aika ahtaalle siinä sodan määritelmässämme. Ja sitä kautta, kun me ajaudutaan ahtaalle siinä sodan määritelmässämme tällaisena periklausewitzilaisena tulkintana, niin me myös luomme itsellemme vähän niin kuin huonot lähtökohtatilat siihen varautua. Mitä se sota tänä päivänä, Vilma, on? Me näin wikipedialaisittain. Jos mietitään armed conflict ja nation states, niin näähän kaikki muuttumassa. Eli se armed conflict niin ei välttämättä ole enää armed, vaan sehän saattaa olla mikä tahansa digisfäärissä tapahtuva vaaniminen, jota ei välttämättä edes tunnisteta, että semmoinen on käynnissä. Konflikt, jos ei sitä tiedosteta ja huomata, niin silloinhan se saattaa jatkua ja vahingoittaa. Ja sitten tässä ehkä just se vaikein on tämä national states-ajattelu siis sen suhteen, että koska meillä ei ole digisfäärissä enää semmoisia samanlaisia rajoja, niin missä se menee se, että nyt on loukattu minun digitaalista tilaani ja tästä tulee seuraamuksia. Niin, jos ottaisi tähän semmoisen yksinkertaistetun vertauksen, että jostain ilmansuunnasta ammutaan vaikka laukauksia Suomen rajojen sisäpuolelle, niin sehän olisi hyvin merkittävä niin sanotusti tilanne. Mutta samanaikaisesti täällä digitaalisessa maailmassa voi näitä laukauksia tehdä hyvinkin aktiivisesti päivittäin. Tehdäänkin ilman, että me sen kummemmin siitä välitetään. Risto. Perinteisesti ja niin kuin kaksi tyypillisintä sota oli ryöstöretki ja valloitussota. Esimerkiksi Khurasan eli Afganistan käytti Intiaa eräänlaisena pankkina, jossa voi mennä käymään aina kun kuraan. Ja nykyään tämmöistä niin kuin ryöstöretkityyppistä sotaa ei ole enää pitkään aikaan ollut olemassa. Ja myös valloitussodat on käytännössä kadonnut. Ainoa ihan pieni erikoistapaus tai pikkuruinen poikkeus tästä oli se, että Venäjä otti Krimin haltuunsa, mutta se oli varmaan kaikille selvää, että sen täytyy tehdä niin, jos niinkin tapoja Euroopan unioni ajaa sen sellaiseen tilanteeseen, että se kukaan menettää Krimin. Mutta sitten niin kuin vähän tuoreemmassa maailmassa ehkä hallitsevat sodan tyypit on ollut resurssisota, siis taistelu niin kuin mineraalista, metalleista niin poispäin, vedestä ehkä myös horjutussota, joka pyrkii tavalla tai toisella niin kuin heikentämään maata joko väkivaltaisen keinoin tai sitten näille kybersodan tai muille keinoille. Sitten on ollut myös tämmöinen niin kuin rauhoitussota, joka on pyrkinyt vastaavaan tai niin kuin päinvastaiseen tilanteeseen. Intia, Tansania ja Vietnam on ollut toteuttanut hyvin menestyksekkäitä rauhoitussotia Ugandassa, Bangladesissa ja Kambodsassa. Sitten on ollut vielä tavallaan yksi tyyppi, eli länsimaiden tekemä rauhoitussota, josta tulee horjutussota, koska se ei niin kuin onnistu käytännössä kovin hyvin. Nämä on mitä tavallaan niin kuin on niitä päätyyppejä, mutta nämäkin on muuttunut pikkasen harvinaisemmiksi. Se, mikä niin kuin ihan viime vuosikymmeninä on ehkä korostunut, on niin kuin tämmöisten ei-valtiollisten toimijoiden rooli. Jos ajatellaan kaikkia ihmisiä, jotka kuolee väkivaltaisesti
tänä vuonna tai viime vuosina on kuollut väkivaltaisesti, niin noin puolet kaikista tapauksista on liittynyt kolmeen tämmöiseen järjestäytyneiden rikollisjärjestöjen ryppäiden sisäisiin, välisiin ja niiden ja valtioiden välisiin sotiin, eli Meksikon huumesotaan, Brasilian huumesotaan ja Mara Salvatrucha-järjestön toimintaan Keski-Amerikassa. Ja se on hätkähdyttävää, että nämä on niin keskeisiä. Ja kiinnostavaa on myös se, että järjestäytyneen rikollisuuden resurssit on parhaimmillaan tai pahimmillaan niin suuret, että ne haastaa yhä useammin ainakin niin kuin Latinalaisessa Amerikassa valtion myös jonnekin alueiden kontrollista. Esimerkiksi Brasiliassa on nytkin noin 10 miljoonaa ihmistä elää semmoisissa slummeissa, joiden rajoilla on huumekartellien aseistetut vartijat konepistoolien ja rynnäkkökiväärien kanssa. Ei ne tietenkään pärjäisi Brasilian armeija, jos Brasilian armeija sinne hyökkäisi, mutta se ei voi tehdä sitä ilman, että tulee hirveästi sivullisia uhreja. Ja Michoacanin osavaltiossa Meksikossa Nazario Morenon eli El Mas Locon kaikista hulluimman niin kuin johtama huumekartelli yritti vallata koko Michoacanin osavaltion sektorilta ja se pääsi hämmästyttävän pitkälle. Se aloitti huumekaupasta ja sitten se valtasi kaivokset, satamat, avokadokaupan, kunnes niin kuin hyvin monimutkainen michoacanilainen sisällissota Meksikon armeijan, poliisin, paikallisten kodinturvajoukkojen ja tämän familia huumekartelin välillä syöksi sen vallasta. Mutta tämä on niin kuin uudenlainen kuvio ja tämmöiset sodat saattaa yleistyä hyvin paljon niissä osissa maailmaa, jotka tulee epävakautumaan merkittävästi, esimerkiksi ilmaston lämpenemisen seurauksena. Ja ehkä hyvä vertaus, ehkä tuota voisi jatkaa, jos ajatellaan tänä päivänä tätä Sasunkin esille nostamaa digitaalista maailmaa, mistä Vilmakin puhui, niin voisi ehkä jo sanoa, että siellä ainakin jossain määrin ei-valtiolliset globaalit teknologiayhtiöt ovat ehkä niitä kaikkein vaikutusvaltaisimpia toimijoita. Mutta onko meillä nyt, Sasu, sitten se ikään kuin haaste siinä, että me edelleen ajatellaan liikaa näiden dikotomioiden kautta, että meillä on joko se totaali sotatila tai sitten meillä on rauhantila, kun se ehkä todellisuus on näissä eri sävyissä näiden kahden välissä? No, kyllä se voi näin olla, että selkeästi tämä harva alue on kasvanut ja me nähdään enemmän tämmöistä epälineaarista toimintaa, johon sitten tämä kyberulottuvuus liittyy aika olennaisesti. Ja sitten myös tämä niin kuin, katsotaan kuluttajapuolen teknologioita, niin sehän on mennyt aika vauhdilla eteenpäin. Sieltä on myös tullut kaksi käyttöä. Järjestelmiä ja tällaista, niin se liittyy myös tähän, mitä oli näitä esimerkkejä, niin tämä on aika mielenkiintoinen ympäristö ja sieltä nousee niitä uhkia ja tosiaan niin se tavallaan tämä kehittyminen tapahtuu niin tässä eri dimensioissa, on se kyber ja sitten nämä perinteisemmät toiminta-alueet ja sitten eri aikaskaalassa. Niin tällaisen ennakot tulee tosi haastavaksi, mutta erittäin tärkeäksi ymmärtää, mitä tapahtuu. Kyllä. Antti ja sitten Vilma. Tuossa on tietysti sellainen, mitä tuossa aikaisemmin, että sitä mukaan, kun uhasta tulee tällainen joukko tai eräänlainen tällainen niin kuin yritysmaailmallinen toiminto, että meitä katoaa se on niin kuin väkivaltamonopoli tai paremminkin luottamus väkivaltamonopoli tai voimankäyttömonopoli, niin silloinhan se johonkinhan se monopoliasema silloin lähtee siirtymään. Ja nykyisessä viitekehyksessä ei voida ajatella, että siitä tulisi yksi erillinen väkivaltamonopoli tai voimankäyttömonopoli korvaaja, vaan se voi sirpaloitua. Ja silloin me puhuttaisiin tällaisesta, mitä sellainen eräänlainen tulevaisuuden tulkki John Brock joitain vuosia sitten kirjoitti, kirjassaan Brave New World ajatuksena siitä, että tällaiset ihmisten muodostamat yhteisöt alkaa itse kriittisen massan saavuttaessaan, paljon se on, niin tietysti riippuu monesta asiasta, vastaamaan omasta turvallisuudestaan. Puhutaan tällaisesta niin kuin, esimerkiksi Yhdysvalloissa näkyvistä tällaisesta niin kuin, porttien ympäröimistä ihmisyhteisöistä tai joissain tapauksissa tällaisilta yksityismilitioista, jotka alkavat vastaamaan joko sit siitä intressin ajamisesta, kuten
huumekartelleilla tai sitten vaihtoehtoisesti vastavuoroisesti, niin myös lähestä vastaliikehdinnästä, eli oman turvallisuuden vastuunotosta siitä, kun esimerkiksi korruptoitunut hallintopoliisi tai asevoima ei sitä pysty tekemään. Ja kun luottamus on mennyt, niin johonkinhan sitä luottamusta kun tällaisen niin kuin energian säilymisen periaatteiden mukaisesti yritetään sitten automaattisesti siirtää. Ja se oma lähipiiri on luonnollisesti oma kyläyhteisö, oma heimo, klaani tai näin, varsinkin tällaisessa konfliktien riivaamissa yhteiskunnissa on se, josta sitä turvallisuutta sitten luonnollisesti haetaan. Vilma? Joo, siis mä oon hyvin samaa mieltä tässä kollegoiden kanssa siitä, että tämä jaottelu on ehkä pikkasen vanhentunut siis sen suhteen, onko meillä olemassa enää rauhaa tai onko meillä olemassa niin kuin selvää sotaa. Ja Mark Leonard puhuu tämmöisestä niin kuin epärauhan aikakaudesta, eli sitä, että meillä ei periaatteessa ole tämmöisiä niin kuin sotia käydessä paljon, mutta toisaalta meillä on jatkuvaa konfliktia. Ja silloin, kun meillä on jatkuva konflikti, me todella tarvitaan sitten joku tämmöinen niin kuin rauhaisa satama. Ja jos sitä rauhaista satamaa ei löydy viranomaisista, niin se rauhaisa satama kaivataan sitten vaikka ISISin koulusta tai jostain muusta vastaavasta järjestelmästä. Että se hätä, mikä tavallaan yhteiskunnassa syntyy tämmöisen niin kuin epärauhan tilan sisällä, niin se on ihan todellinen. No nyt tässä vaiheessa täytyy pyytää teiltä semmoista pientä tiivistystä. Tiedän, että se on vaikea tehdä, mutta meillä on varmasti kuulemassa iso joukko sotatieteilijöitä, jotka nyt ovat kuulleet litiumakuista ja ovat kuulleet perinteisestä sodankäynnistä ja ympäristöuhkista ja kybermaailmasta. Mitä sotatieteilijän pitäisi tästä ajatella? Tiivistää. Sasu. Joo. Jos me lähden sitä kybermaailmasta liikkeelle, niin tavallaan se niin on, että se vaikuttaa ihan joka puolelle. Maailma perustuu digitaalisiin ratkaisuihin, ja meidän pitäisi sitten ymmärtää ne riippuvuudet. Eli pidetään riippuvuuksien ymmärtämistä ja hallintaa. Ja esimerkiksi niin sellainen, mistä itse olen aika huolissa, niin on tämä pilvialusta maailma, koska meidän nämä nykypalvelut perustuu aika pitäisi pilvialustoihin, niin pitää miettiä, että missä ne pilvialustat on ja kuka niitä operoi ja tuolla, miten ne vastuut menee ja näin. Ja kyllä aika suuri osa pilvialustoista on EU-alueen ulkopuolella esimerkiksi. Ja kaikki on sellainen jatkuvuotta, että ei tiedä, missä määrin tätä on suunniteltu ja pyritty niin kuin turvaamaan sitä kansallista ja EU:n omavaraisuutta tällä tärkeällä alueella, mutta se on vähän jäänyt kuitenkin nyt sitten jälkeen. Varmasti monista syistä johtuu, että se on tietenkin globaali kilpailu näistä ja monet seikat vaikuttaa. Mutta että tämän riippuvuuksien ymmärtäminen on tosi tärkeää. Ja just tämä näin, että mitä ollaan puhuttu tässä, että tämä epälineaarisuus on lisääntynyt ja se harmaa alue on kasvanut. Ja kyber on siellä tavallaan niin kuin poikkileikkaavana käsitteenä ja nämä digitaaliset palvelut. Ja niiden rooli vaan korostuu tässä lähitulevaisuudessa. Ja kyllä se mieli jatkaa, muistatte hyvin hiljattain, kun eräs iso konttialus ajoi poikittain Suezin kanavassa. Miten paljon se vaikutti välillisesti ja välittömästi eri puolilla maailmaa, viitaten myöskin näihin fyysisen maailman verkostoihin. Mutta Risto, mitä tästä nyt sotatieteilijän pitäisi ajatella? No, kaksi pointtia ihan tiiviisti. Olisi hirveän oleellista, ettei enää ihan turhaa jatketa yhteiskunnan tekemistä yhä haavoittuvammaksi ja herkemmäksi, niin kuin esimerkiksi sähköverkkojen kautta. Tai minkä takia, tai kohta me ollaan menossa sellaiseen tilanteeseen, että tuuvimeisseliäkään ei voi käyttää ilman sähköä. Miksi tehdä, rakentaa yhä uusiin paikkoihin yhä uusia tämmöisiä haavoittuvia pisteitä, jotka jossakin vaiheessa vaatuu päälle. Ja toinen on se, että pitäisi joitakin uusia teknologioita arvioida, että onko niihin liittyvät uudet turvallisuusuhkat niin isoja, että niitä ei kannattaisi ottaa käyttöön, jos niitä ei oikeasti tarvita, vaan niille on olemassa vaihtoehtoja. Hieman niin kuin vaikka edellytykset olisi meillä vaalien digitalisoimiseen, niin vaalit on haluttu turvallisuus syystä pitää luottaen edelleen vanhaan kunnon kynään ja paperiin. Niin siinä mun mielestä on niin kuin tietty. Mutta esimerkiksi nyt oliko se nyt maanantaina, oli vähän aikaa se, että me meinattiin vaimon kanssa jäädä tielle, kun oli aika isossa osassa maata niin kuin pankkijärjestelmä hetkeksi lamaantunut, meillä loppui bensa ja me ei meinattu saada mistään bensaa, kun pankkikortit ei toiminut missään. Et siis niin kuin ihan pieni juttu, täysin tarpeeton
ongelma, joka on rakennettu sen kautta, että ollaan tehty ylimääräisiä haavoittuvia kohtia yhteiskuntaa. Antti, mitä sotatieteilijöiden pitää nyt tästä kokonaisuudesta ajatella? Samaan aikaan, kun me nähdään maailmalla siis yhä enemmän valtioita varustautuvan konventionaalisen sotaan ja kehittävän näitä kyvykkyyksiä, niin samaan aikaan me tässä ansiokkaiden kollegoiden osoittamalla tavalla niin nähdään yhä monimuotoistuvia uhkapotentiaaleja. Tässä mun mielestäni näin niin kuin asevoimien edustajana on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa. Joko me kehitetään asevoimista ja miksei myös muista turvallisuusapparaateista omissa läntisissä yhteiskunnissamme yhä ketterämpiä, jotka pystyvät sitten muuttamaan muotoaan, vastaamaan tilanteeseen, laatimaan erilaisia, mitä mielikuvituksellisempi skenaarioita oman kehitystyönsä tueksi, tai sitten vaihtoehtoisesti suhtautumalla näihin kaikkiin uusiin uhkiin sitten, että niistä ammutaan sotaa. Eli siis ammutaan sitä hybridikonfliktia niin kauan, että siitä tulee sota, jotta se sodankäyntikoneisto pystyy sitä alkaa käymään. No, tietysti tämä nyt on tällainen niin kuin eräänlainen dystoppinen vaihtoehto, mutta että nämä nyt olivat ne kaksi asiaa, mitkä tästä voisi niin kuin irtisaada tämmöistä keskustelusta, äkki sitä sotatieteilijää. Vilma, sotatieteiden näkökulmasta. Mitä tämä tulevaisuuden sota nyt on? Epärauhaa sanoit aikaisemmin. Aivan, mutta jos uhkat on aineettomia, niin silloin mä ajattelisin, että varautuminen pitää myös kohdistaa aineettomiin sfääreihin. Ja meidän viestintätieteessä puhutaan inokulaatioita tämmöistä niin kuin vastarokoteteorioista. Eli se, että miten me varaudutaan, miten me varoitetaan ihmisiä, miten me tavallaan rokotetaan heitä esimerkiksi disinformaatiota vastaan. Ja millä tavalla pystytään antamaan se varoitus, joka sitten taas saa tämän kansalaiset kestämään, mitä kestääkin. Mutta että tämmöinen traditionaalinen varautuminen ei ehkä enää riitä, koska jos uhkana onkin se, että ihmiset luulevat, että meillä on sotatila, niin miten tavallaan suojata, että tämmöistä niin kuin luulua ei pääse syntymään. Miten huolestuneena olet seurannut näiden valheiden virusten leviämistä tässä pandemian aikana, jotka ovat siis todistetusti tappaneet tuhansia ihmisiä, kun on virheellistä tietoa vaikka netissä ja ihmiset uskovat ja juovat sen johdosta desinfiointiaineita? Tämä on aivan järkyttävä tilanne. Kyllä, siis sinänsä. Tietenkin niin kuin perussivistyksen merkitys on aika suuri myös. Sinänsä et voi sanoa, että suomalaisia suojaa meidän erinomainen koulutusjärjestelmä sen suhteen, että meillä suurin osa ihmisistä tietää esimerkiksi tämmöisen asian, että desinfiointiaine ei tule. Mutta se päällimmäisen kysymyshän on siinä, että mikä se on se suurin hätä siellä alla. Että onko se ihmisellä se tiedon tarve vai onko se esimerkiksi se, että hän oikeasti niin kuin pelkää, että tämä tauti tulee päälle. Silloin, jos tavallaan pystytään kuuntelemaan, niin tämä ei nyt mene normaalien galluppien piiriin, vaan tämä menee tavallaan tämmöiseen monitorointiin ja semmoisen heikkojen signaalien lukemiseen. Jos pystytään tietämään, että mitkä ne on ne suurimmat kysymykset ja haasteet ja ongelmat ja epäselvyydet kansankeskuudessa, niin silloinhan tämmöisiä pystytään paremmin pääsemään. Mutta tämä on kaikki nimenomaan aineetonta ja tämmöistä ennakointityötä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Muistatte, että tuossa hiljattain meillä julkaistiin uusi puolustusselonteko Suomen valtioneuvoston toimesta, ja siinä kansikuvassa on jo aika vahva viesti. Siinä on kuvattu 5 toimintaulottuvuutta, jossa Suomen puolustuspolitiikkaa tehdään maalla, merellä, ilmassa, sitten täällä kybermaailmassa, johon liittyy informaatiopuolustus ja avaruus. Mutta kun mulla on tässä näin hieno asiantuntijajoukko edessä, niin nyt oikeastaan visioisin tai pyytäisin teitä visioimaan, että kun kehitys ei pääty tähän, mikä on 6. sodankäynnin ulottuvuus? Mikä tulee olemaan? Kuka haluaa aloittaa? Vilma. Alitajunnan hallinta. Kerro lisää. Että tämmöisellä joukkohypnoosilla tai tämmöisellä saadaan ihmiset tekemään tietämättään asioita, joita he eivät voi muistaa, jotta he eivät voi myöskään olla siitä vastuussa. Niitähän on muuten myynnissä jo sellaisia, vaikka pantoja, Sasu saattaa tietää paremmin, missä siis nimenomaan aivokäyriin lähetetään erilaisia signaaleita ja siinä tuotetaan ymmärtääkseni vaikka erilaisia tunnetiloja. Juuri tunteiden hallinta, just sitä kautta. Tunteiden hallinta. Joo. Hyvä. Mitä mieltä Sasu on sodankäynnin 6. ulottuvuudesta? 6. ulottuvuus. No, mä sanoisin, että informaatioerruus on tavallaan aika tärkeä käsite tässä, eli meillä on nämä 5 ulottuvuutta, mutta sitten kun yhdistetään ne, niin tulee sitten tämä vielä, ehkä tämä 6. ulottuvuus siitä, eli meillä on kokonaisvaltainen käsitys, mitä tapahtuu, tilannekuva,
ennakoitavuus ja hallinta kaikissa näissä viidessä ja niiden yli. Tämä on hyvin tärkeä asia. Ja varmasti niin, että näistä avaruus esimerkiksi kehittyy nyt tosi vauhdilla ja näen, että siellä niin kuin, tämä niin kuin informaatio, sen hallinta ja niin kuin hyödyntäminen ja sen hyödyntäminen eri aikaskaaloilla, jotkut asiat tapahtuu todella nopeasti, jotkut asiat tapahtuu paljon hitaammin, niin siinä nousut tulee tapahtumaan paljon ja kyllä mä toisin sen tekoälyn siihen niin kuin kanssa niin kuin mukaan, että se auttaa meitä niin kuin jäsentämään ja niin kuin auttaa ihmistä tekemään päätöksiä. Hyvin mielenkiintoista. Risto, sodankäynnin kuudes ulottuvuus. Erittäin kiinnostava kysymys. Katsoa, mitä maailmassa on viime vuosikymmeninä tapahtunut, niin edes maailman johtava sotilasvaltio eli Yhdysvallat ei ole oikeastaan saavuttanut kovinkaan suurta menestystä millään tämmöisellä perinteisellä sodankäynnin muodolla. Nyt sen sijaan tämmöiset niin kuin kybersotaan laajasti käsitettynä liittyvät muodot on ollut paljon menestyksekkäämpiä. Ja tämä on minusta kyllä aika hyvä pointti, tämä niin kuin tiedon ja informaation totaalisen hallinnan kautta tapahtuva sodankäynti, koska se näyttää olevan niin kuin nykyisessä maailmantilanteessa ehkä kaikkein paras tapa yrittää hallita maailmaa, tai tämän tyyppiset operaatiot on ollut kaikkein menestyksekkäimpiä. Mulla ei ole ehkä mitään uutta sanottavaa, mä vaan komppaan edellisen puhujan kommenttia, joka on musta aika toimiva. Antti luultavasti miettii työssään jo sodankäynnin seitsemättäkin ulottuvuutta, mutta otetaan se kuudes tässä. Tai kahdeksan. Pari pykälää taaksepäin. Se minulla liittyy voimakkaasti tuohon ilmankin kommentoimaan tai mainitsemaan tuo alitajunta, tai paremminkin ehkä ymmärrykseen siitä, että mikä se oma tila tällä hetkellä on. Niin kuin jonkunlaiseen niin kuin kanonisoituun asemaan ehkä nostettu kenraali James Mattis on sanonut, että in my line of business enemy has the vote. Että vihollinen tekee joka tapauksessa jonkunlaisen analyysin siitä, että mikä on hänen sodankäynnillinen tai heidän sodankäynnillinen tavoitteensa. Ja mikäli jos se äänestyspäätös on sellainen, että tässä lähdetään nyt sotaan, niin meidän niin kuin ikään kuin valintamme siitä, että ollaanko me nyt sodassa vai ei, niin on toisarvoinen, koska se, ikään kuin se äänestyskäyttäytyminen on ehkä mahdollisesti rajan tai jonkun todellisuuden toisella puolella tai operatiivisen ympäristön toisella laidalla, niin on jo tietynlainen. Ja näin ollen niin se meidän oma käsityksemme siitä, että missä vaiheessa me sen sodan rajan ylitämme, niin on sellainen, mihin oikeastaan minä niin kuin vihollisen operaatiopäällikkönä yrittäisin vaikuttaa ja yrittäisin heikentää sitä. En pelkästään sitä sodan ja rauhan välisen rajan käyntiä tai sellaisen hahmottamista, vaan sitä, että miten minun vastapuoleni ikään kuin mahdollisimman huonosti ymmärtäisi minun toimeni on niin kuin hyökkäyksellisinä tai jonkunlaisina niin kuin vaikutusperusteisina. Hyvin mielenkiintoista. Meillä on ollut paljon erilaisia tulevaisuuden turvallisuusuhkien näkökulmia tässä esillä, mutta uskon, että ollaan kaikki myöskin siitä samaa mieltä, kun katsotaan vaikka historiaa, niin tulevaisuus myös aina pääsee yllättämään meitä. On ne sitten mustia joutsenia tai jotain muuta. Miten me pystymme turvallisuudessa varautumaan sellaiseen, mitä me emme edes tiedä? Antti. Donald Rumsfeldin sitä unknown juttua ja tähän toiseksi, koska mä en halua sitä food in the mouth-palkintoa, mutta tässä nyt on jonkun aikaa yrittänyt erityisesti nuorille upseerikunnalle Suomessa niin saada aikaan käynnistettyä sellaista keskustelukulttuuria ja sen kehittämistä ja osaltaanhan niin jo tällainen keskustelu, että meitä on monialaisia ihmisiä erilaisilta elämän osa-alueilta, erityisiä asiantuntijoita, niin kertoo siitä, että se sellainen keskustelu on lähestulkoon itsesarvoisen tärkeää. Että se, mitä minä en ehkä niin kuin näissä vaatteissa olisi koskaan ajatellut, niin saattaa tulla Ristolta, Vilmalta tai Sasolta. Ja edelleen laajennettuna se esimerkiksi meidän valtavaan reservin pääomamme, tai anteeksi osaamispääomaamme, niin ilman muuta sieltä se tulee avoimemman keskustelun kautta,
tunnistaa sellaisia asioita, mitkä lopulta meitä saattavatkaan uhata. Meillä suomalaisilla on vaan vähän huono tapa siinä, kun me alamme maalailemaan uhkakuvia, niin silloin me alamme maalailemaan uhkakuvia, ja sitähän ei oikein saisi tehdä. Sellaista niin kuin keskustelukulttuurin myös tervehdyttämistä tässä suhteessa voisi harrastaa. Hyvin sanottu. Pahimmat kauhukuvat tai tulevaisuuden skenaariot on aina tilanteita, missä tapahtuu jotain yllättävää tai joku ongelma kaatuu päälle, ja sitten nämä muut ennustettavissa olevat ongelmat alkaa niin kuin myötä vaikuttaa sen kanssa. Tai sanotaan, että joku, sanotaan vaikka terroristi-isku, kaataa sähköverkon muutamaksi kuukaudeksi, sitten tulee epidemioita, jotka pahentaa tilannetta, ja nämä kaikki mahdolliset asiat kaatuu sitten päälle yhtä aikaa. Eli tavallaan niin kuin riippumatta siitä, mikä se yllätys on, mikä se musta joutsen on, mikä tämä on tämä tekijä, mitä me ei osattu etukäteen ennustaa, niin me ollaan paremmassa asemassa, jos me ollaan niin kuin eliminoitu näitä liiallisia haavoittuvuuksia etukäteen niin paljon kuin me ollaan ymmärretty ja osattu. Eli me ollaan varauduttu rokottamaan väestö uusilla rokotteilla, ja meillä on hyvät niin kuin ruokavarastot, jotka kestää muutaman vuoden tarvittaessa. Ja meidän sähköverkko ei kaadu ihan pienestä, ja me voidaan täydentää sitä hajautettua paikallisella sähköntuotannolla nopeasti ja niin poispäin. Siis tämmöinen yleinen yhteiskunnan resilienssin lisääminen totta kai tekee meistä paremmin varautuneita myös kaikkiin mahdollisiin yllätyksiin, mitä me ei pystytä ennakoimaan. Jos oikein yksinkertaista, niin ei toimita koskaan yhden kortin varassa, että vaikka sitten se sähköverkko olisi alhaalla, niin meillä on sen verran sitä resilienssiä ja sietokykyä, että kyetään asioita tekemään toisella tavalla. Sasu. Joo, kyllä mä lähtisin tästä monitieteisestä keskustelusta, että pyritään tuomaan kaikki aihepiiriin liittyvät asiantuntijat mukaan ja lähdetään liikkeelle siitä. Ja sieltä tulee hyviä ideoita, sitten ajatuksia, innovaatioita, kun yhdessä keskustellaan ja tehdään. Ja tietenkin siinä tulee se, että mitkä ideat sitten on niin kuin realistisia ja mahdollisia ja analyysi, että se on aika pitkällinen ja monimutkainen prosessi, että miten sitten se tulevaisuuden kuva rakentuu, mutta kuitenkin, että yhdessä tekemällä, niin se lähtee liikkeelle. Ja sitten tulee vielä se, että sitten kun on muodostunut käsitys, että mitä tulevaisuus näyttää, ja on vaikka niitä varhaisen varoituksen järjestelmiä, niin toimiiko ne oikeasti? Et esimerkiksi nyt COVID-19-tapauksessa, niin varhaisen varoituksen järjestelmä toimi tämän signaalin, varhaisen signaalin, että nyt on jotain tapahtumassa, niin se oli ihan vuoden lopussa. Siinä meni sitten monta viikkoa, useampi viikko, että WHO lähti niin kuin tekemään jotain asioille isompi. Et siinä tavallaan se varhainen signaali oli kyllä mennyt eteenpäin, mutta siinä on tietty hitautta siinä järjestelmässä. Ja tavallaan sehän sitten ehkä niin kuin tavallaan prosessimielessä meni aika nopeasti sitten, mitä WHO lähti viemään eteenpäin, mutta kuitenkin siinä on voitu toimia vähän nopeammin, kun tiedettiin se varhainen signaali. Tämä on erittäin hyvä kysymys, että miten hyvin nämä toimii nämä meidän mekanismit ja totta kai missä vaiheessa me otetaan tosi vakavasti se signaali, että jotain oikeasti vaarallista tapahtuu ja pitää tehdä asioita niin hyvinkin nopeasti. Totta, Vilma. No ensinnäkin mehän varaudutaan paljon enemmän asioihin kuin mitä oikeasti toteutuu. Sinänsä, että semmoinen, no tarkoitan sillä, että huoltovarmuuden ja muun semmoisen suhteen mietitään monia eri skenaarioita, eihän niistä kaikki toteudu. Eli semmoinen ensinnäinen hyväksyntä mun mielestä pitää tehdä sen suhteen, että ei me täysin voidakaan varautua siihen, mitä tulee. Mutta se, mihin voidaan varautua, niin on just tämä, että Sasu aloitti, tämä älyllinen ristipölytys sen suhteen, että kuinka ketterästi me sitten hypätään siihen seuraavaan uhkaan, mikä siitä eskaloituu, ja pystytään tavallaan niitä niin kuin ketjuja, että mikä seuraa mistäkin, niin sitä rakentamaan. Eli mä ajattelin sen, että täydellistä varautumista ei ole olemassakaan, koska ne on tulevaisuuden uhkia, mutta on täydellistä reagointia sillä tavalla, että meillä on niin kuin reservissa asioita, mitä me voidaan ottaa mukaan siihen. Jatketaan tuolla älyllisellä ristipölytyksellä. Hienosti sanottu. Nyt me ollaan tässä aika paljon keskusteltu siitä, että mitä voisi tapahtua tulevaisuudessa, mitkä on niitä turvallisuutta uhkaavia tekijöitä niin kuin sekä digimaailmassa, teknologian kautta että fyysisessä maailmassa. Mutta
uskoisin, että ollaan kaikki samaa mieltä siitä, että meillä on kuitenkin, kun nyt täällä maanpuolustuskorkeakoululla ollaan, niin tahto on aina sitä miekkaa vahvempi. Eli meillä on oltava riittävä myöskin tahto puolustaa näitä erilaisia uhkia vastaan suomalaista yhteiskuntaa. Miten me huolehditaan nyt tässä tulevaisuuden sodan kuvassa, tulevaisuuden turvallisuusympäristössä siinä, että tämä ikään kuin, kun Vilma sanoi jo alussa erittäin hyvin, että luottamusrakenteet on vähän niin kuin kaiken perusta. Että me voidaan luottaa vaikka siihen, että viranomaiset niin kriisiaikana kuin normaalioloissa toimii luotettavasti ja yhteiskunnan parhaaksi, niin miten me tästä tahtopuolesta huolehditaan? No, mä aloittaisin sillä, että tahto muodostuu kokemuksista. Ja sillä on tosi iso merkitys nyt sitten, että minkälainen kokemus yksittäiselle kansalaiselle, yksittäiselle yksilölle, joka elää meidän yhteiskunnassa, syntyy. Ja jos hänelle syntyy tavallaan se reilu kokemus siitä, että oli hän oikeassa tai ei, teki hän oikein tai väärin, mutta prosessi on reilu, niin hän on paljon todennäköisemmin yhteistyökykyinen ja yhteistyöhalukas auttamaan silloin, kun hän toteaa, että tässä on niinku tilanne, missä häntä tarvitaan. Mutta sitten tämmöiset epäreiluuden kokemukset, nehän on vinkitetty nyt erilaisten äärijärjestöjen rekrytointiin ja muuhun vastaavaan. Ne on semmoinen tämmöinen niinku oikein breeding ground, mistä lähtee sitten nousemaan kaikenlaista osallistumista asioihin, mitkä tilapäisesti koetaan, että tämä vähän niin kuin liittyy nyt tähän mun kokemukseen, että semmoinen niin sanottu koston kierre, joka lähtee sitten siitä, että koska minusta ei pidetty huolta, niin miten lähdetään. Mutta that's it, me ollaan kaikki täällä länsimaisessa demokratiassa, turvallisessa studiossa. Seuraava ruokamme on aika taattu. Olemme todennäköisesti tässä myös erilaisilta kyberiskulta hetken ainakin turvassa, vaan emme tiedä niitä tällä hetkellä, siellä voidaan hakkerata tälläkin hetkellä. Niin on helppo huudella täältä, että se realismi, missä monet maailman ihmiset, suurin osa maailmasta elää, ja niiden turvallisuusuhkien ymmärtäminen ja heidän realisminsa on ihan erilainen. No miten turvallisuustutkimuksessa nousee esille nämä narratiivit ja niiden merkitys tulevaisuuden tässä informaatioympäristössä, jota olette kaikki korostaneet, niin tarvitaanko me jonkinlainen uusi turvallisuusnarratiivi tänne Suomeen, jotta tämä reiluuden kokemukset myöskin sitten tulevat tarinoiksi? No mä melkein sanoisin, että narratiivia tehokkaampaa on se realisti, se oikea kokemus. Et me ei tarvita enää yhtään lisää narratiiveja, mutta me tarvitaan väärin menneiden tilanteiden korjausta tai yksilön kokemuksien parantamista. Siis semmoista, että me huolehditaan niistä, jotka on haavoittuvammassa roolissa ja mikä tavallaan se heidän päällimmäinen kokemuksensa on. Mutta joo, jos nyt sanot, että narratiivi on olemassa ja se on niinku uhkapainotteinen, niin joo, ehkä sen voisi kääntää enemmän semmoiseksi, missä ihminen kokee, että hänellä on, niinku, puhutaan tämmöistä toimijuudesta, agencyä, että mä pystyn itse vaikuttamaan tähän tilanteeseen. Että sen voisi korjata kyllä, että puhutaan enemmän semmoisista, niinku, että täältä tulee paha uhka, täällä on pieni ihminen, mitä minä teen. Ehkä enemmänkin siihen, että minä ihminen olen kykenevä tekemään näitä ja näitä ja näitä asioita, ja kun tiedän, että se paha uhka tulee, niin mitä sitten itse voi tehdä. Miten, Sasu, tästä tahtopuolesta, miten me huolehditaan siitä, että meillä tämä asenne pysyy yhteiskunnassa kunnossa? Joo, kyllä puhuttiin siitä, että se on tämä yhdessä tekemisen henki, että yhdessä rakennetaan tätä yhteiskuntaa ja pyöritetään sitä ja pyritään siihen, että kaikilla on hyvä olla. Tämä luottamus on aivan olennaisia asioita. Ja sitten tietenkin se laaja osaamispohja, että me tiedetään, mistä on kyse, miten tämä yhteiskunta toimii ja me voidaan vaikuttaa. Se, että me voidaan vaikuttaa, on tietenkin erittäin tärkeää tässä. Tietenkin tällaisista rakennusosista syntyy sitten se tahto, että me halutaan niin suojella tätä yhteiskuntaa ja puolustaa sitä. Erittäin hyvin sanottu Risto. Tulee tähän tahtoon ja luottamukseen, niin mä sanoisin, että tällä hetkellä yksi asia on selkeästi ylimuinen. KX-hävittäjähankintapäätöstä ei saisi tehdä ilman laajaa kansalaiskeskustelua sen todellisesta merkityksestä, järkevyydestä, syistä ja mahdollisista vaihtoehdoista. Jos niin tehdään, kuitenkin hetken päästä käy kaikille selväksi, että ne elinkaarikustannukset on hirveän paljon isommat kuin on sanottu. Sitten loppuu tämä pandemian jälkeinen elvytys ja tulee vyönkiristyspolitiikka. Sillä on erittäin rajuja seurauksia niin kuin hyvin monille suomalaisille. Hirveän monia suomalaisia kuolee ennenaikaisesti tämän takia. Ja tämä yhdistelmä ei tule olemaan hyvä, jos halutaan, että
ihmiset uskoo tähän vaan jatkossakin ja on valmiita myös sitä puhustamaan. Antti. Tässä mä vastaan hieman tuohon Afganistanin valtaan nousseeseen Talibaniin, joka voidaan katsoa olevan tällainen hyvin periksi antamaton organisaatio. Siis viimeisen 15-16 vuoden aikana organisaatio tai ryhmittymä on rakentanut hyvin aktiivisesti varjohallintoja ympäri Afganistania. Ja lopulta sitten 20 vuoden sisisodan käynnin jälkeen niin saavuttanut voittonsa. Niin ei tarvitse tietenkään olla sitä mieltä, että Talibanin luoma yhteiskuntajärjestys Afganistanissa on hyvä ja oikeudenmukainen, tai edes tilanne on millä meidän hyväksyttävissä. Mutta sitten jos me tarkastellaan sitä, että mihin he niin kuin oman semmoisen ajatuksensa ramaa, niin sellaiseen yleisesti hyväksyttyyn moraalikokoelmaan ja periaatteisiin, tällaiseen aktiiviseen ikään kuin, niin kuin sormikansan pulssilla tai tilannetietoisuuden muodostamiseen, ja yksinkertaisesti vaan niin kuin hengissä pysymiseen ja pintansa pitämiseen. Niin jos tällaiset samat asiat meillä Suomessa tunnistetaan, oli kysymys nyt sitten turvallisuusviranomaisten aktiivisuudesta tai vaikka nyt aika poliittisten puolueiden toiminnasta, niin vaikeahan meitä on haastamaan tulla kansakuntana, tai ainakaan meiltä jotain ottamaan. Että kyllä sellainen niin kuin ihan perinteinen niin kuin pintansa pitäminen olisi tässä sellainen asia, mistä pitää huolta. Hyvä. Hei, siirrytään vähän eteenpäin puolustusvoimien asemaan, kenties jopa tehtäviin tässä tulevaisuuden turvallisuusympäristöstä. Puolustusvoimatkin luonnollisesti uudistuu jatkuvasti. Nyt ollaan esimerkiksi keskustelemassa asepalveluksen uudistamisesta, komiteamietintö on kohta tulossa julki. Puolustusvoimille tuli hiljattain uusi tehtävä lakiin, mutta miten näette, miten tässä tulevaisuuden turvallisuusympäristössä, mikä puolustusvoimien rooli on? Risto. No varmaan puolustusvoimien roolin täytyy olla suurin piirtein se, mikä sillä aikaisemmin on ollut tietyillä laajennuksilla. Mä itse määrittelisin ydinvoimaloiden turvallisuuden takaamisen erilaisia terrori-iskuja vastaan niin ennemminkin siirtäisin sen poliisilta puolustusvoimille, koska jos joku vakava terrori-isku jossakin vaiheessa suomalaisia ydinvoimaloita kohtaan yritetään tehdä, niin ei poliisilla ole minkäänlaisia mahdollisuuksia sitä ehkäistä, mutta puolustusvoimat siihen pystyisi. Että se mun mielestä pitäisi siirtää sen paikkaan. Mutta muuta tämmöistä isoa laajennusta mä en tiedä. Varmaan just tällä niin kuin kybersodan puolella sellaisia on. Ja sitten ehkä niin tämmöisiä mahdollisten isompien katastrofien niin kuin varautumisia. Ehkä puolustusvoimien pitäisi tehdä sellaisten suhteen enemmän harjoituksia kuin tähän mennessä. Tulevaisuus voi olla pikkasen kaoottisempi kuin viime aikoina on ollut, jos ilmasto epävakautuu. Vilma, mikä on tässä tulevaisuuden turvallisuusympäristössä puolustusvoimien rooli? Joo, en olisi myöskään minä muuttamassa sitä roolia suuresti. Me tarvitaan kuitenkin asiantuntijat, jotka pyörittää tätä kokonaisuutta, mutta mä nostaisin itse asiassa varusmiespalveluksen roolit tärkeämmäksi kuin mitä se nykyään on. Eli siis se kokemus siitä, että miten liitytään yhteiskuntaan ja se yksilön kokemus siitä, minkälaista on olla varusmies ja mitä siinä elämänvaiheessa, miten tavallaan niin kuin häntä autetaan rakentamaan yksilönä eteenpäin. Se on mun mielestä ihan ratkaisevan tärkeä vaihe ihmisen elämässä. Niin. Mitä siihen lisää? Niin, minä oikeastaan jäin vähän niin kuin miettimään, että nyt kun on puhuttu vaikka julkisuudessakin siitä, että esimerkiksi naiset tulisivat jatkossa mukaan kutsuntoihin, niin onko se sellainen suunta, mitä sinä ajattelet tässä? No, nyt ei ole kyllä virallista kantaa muodostaa tästä asiasta, mutta anna tulla vaan. Niin, no, ihan epävirallinen kanta voisi olla mun mielestä se mikä se tällä hetkelläkin on. Että tervetuloa mukaan, jos siihen sitoutuu. Mutta ehkä enemmän mä peräänkuuluttaisin sitä tavallaan sitä kuulumisen kokemusta, joo, mikä syntyy kyllä jo niin kuin puoli vahingossakin, kun ryhmänuoria tekee yhdessä vaativaa työtä.
mutta semmoisen niin tahallinen rakentaminen ja sen tiimiyttämisen vahvempi ymmärtäminen. Sasu. Joo, ihan samoilla linjoilla olen kyllä, kun mitä tässä on tullut näitä mainintoja, että lähellä nykyisillä tehtävillä on tärkeää mennä eteenpäin, mutta sitten ehkä tämä kyber on semmoinen, että se merkitys korostuu, näkisin sen hyvin tärkeänä jatkossa. Ja sitten mikä on mielenkiintoinen suunta on tämä avaruus, että mitä kaikkea siellä sitten voi tehdä, ja tavallaan sehän tavallaan jatkossa, niin kyber ja avaruus menee nyt vähän yhteenkin, että jossain mielessä se on kuitenkin tietoliikennettä aika pitkälti siellä avaruudessa. Tuo laskemista myös lähitulevaisuudessa ja havainnointia, että se niin kuin, on mielenkiintoinen kysymys, että mitä kaikkea siellä sitten voikaan tehdä. Antti. Yrityksemme ei ehkä puhu, että kukaan edellisistä puhujista ei minusta riitakumppania saa, eli totta kai se varsinaisen tehtävän tai oikeastaan niiden neljän tehtävän kantaminen puolustusvoimilla, että niistä vastuun kantaminen puolustusvoimilla on ihan perusteltua vielä tämänkin päivän uhkakuvissa. Se, mitä itse näkee, niin on jossain määrin tuo, mitä Ilma korosti, että sellainen aktiivinen yhteenkuuluvuuden lisääminen suomalaisen yhteiskunnan sisällä, missä tällaisesta syrjäytymisen kokemuksesta tai syrjäytymisestä ylipäätään on tullut omanlaisensa uhkakuva ja ajautuminen ikään kuin mitään sellaisten yhteiskunnan laitamille syntyvien tällaisten ryhmittymien niin kohtaamisesta, jos siitä jollain lailla vastuu pystytään myös puolustusvoimissa kantamaan kaiken muun lisäksi, niin miksikä se ehkä voisi olla yhtenä vaihtoehtona sellainen kohtaamiseen, voisi olla esimerkiksi aktiivinen viestintä tällaisten ihmisten suuntaan ja aktiivinen osallistuminen yhteiskunnalliseen keskusteluun. Tuli mieleen, että haluaisin täydentää yhden kysymyksen, eli sen, että voisiko puolustusvoimilla olla joku rooli siinä, että väestö pystytään tietyissä tilanteissa rokottamaan hyvin nopeasti, koska tämä ylimääräisten rokotteiden tuotantolinjojen ylläpitäminen, se ei liity pelkästään luonnostaan liittyviin pandemioihin, vaan se on myös tapa varautua tämmöiseen bioterrori-iskuun tai biologiseen sodankäyntiin. Koska meillä on semmoinen ikävä muutos tapahtunut teknologiassa, että kylmän sodan aikana semmoiset laitteet, joita tarvittiin biologisten aseiden levittämiseen aerosoliin, ne oli erittäin vaikeasti hankittavia, ne oli vain sotilaiden alussa. Nykyään semmoisia pystyy ostamaan niin kuin, kaikenlaiset sprinkleriteknologiat itse asiassa soveltuu siihen, eli niitä pystyy kuka tahansa hankkimaan milloin tahansa. Ja lisäksi myös tämmöinen niin kuin bioaseiden kehittelyteknologia on aiempaa paljon helpommin hankittavissa. Yksi esimerkki siitä on, että yhdysvaltalaiset ja ukrainalaiset biohakkerit varasti lääketehtaalta tietoa ja ilman mitään lääketieteellistä koulutusta onnistu kehittämään toimivan koronavirusrokotteen ja rokotti itseensä, koska ne protestina sitä vastaan, että Afrikalla ei vieläkään ole rokotteita. Esimerkiksi Timein tiedetoimituksen arvion mukaan se oli toimiva rokote, jolla oli pikkasen isommat haittavaikutukset kuin näillä virallisilla rokotteilla, mutta se, että pieni ryhmä biohakkereita pystyy tekemään jotakin tällaista, kertoo sen, että joku toinen ryhmä pystyy tekemään jotakin hirveän paljon ikävämpää ja kamalampaa autessaan, koska se teknologia on helposti hankittavissa. Tämä levitysteknologia on myös. Ja silloin tämä tarkoittaa sitä, että myös niin kuin sotilaallisen turvallisuuden tai erilaisten kuviteltavissa olevien hyökkäyksien näkökulmasta tämmöiset ylimääräiset rokotteiden tuotantolinjat, jotka voidaan nopeasti ottaa käyttöön, on tarpeellisia. Ja myös semmoinen koneisto, millä koko väestö pystytään rokottamaan tavattoman nopeasti silloin, kun tämmöinen niin kuin keinotekoisesti vielä nopeutetulla tavalla levitetty epidemia alkaa yhteiskunnassa. Jatketaan vielä hetki. Nyt laajennetaan hieman tästä pelkästään tai ainoastaan puolustusvoimiin katsomisesta. Kun nyt kuuntelee teitä tässä erittäin hyvässä paneelikeskustelussa, niin senkin pohjalta kuulostaa, että meillähän jokainen ministeriö on tänä päivänä turvallisuusministeriö, on jonkinlaisia uhkia, riskejä.
jotka tulevat sinne niin sanotusti ministeriön tontille, niin tarkoittaako tämä nyt, ja samanaikaisesti nämä on, niin kuin olette sanoneet, niin katsotaan yhä enemmän ilmiöitä, jotka vähän välittää näistä hallinnon alojen välisistä niin sanotusti raja-aidoista, niin tarkoittaako tämä moderni turvallisuusympäristö teidän mielestä sitä, että meillä nämä nykyiset turvallisuusrakenteet on jäämässä vanhanaikaisiksi? Ilo. Kyllä, mä olen hyvin samaa mieltä tästä väitteestä, että ne sinänsä on, että se tavallaan tämmöinen niin kuin organisaatiokeskeinen kehittäminen, niin sen aika on sinänsä ohi. Meidän pitäisi ehkä mennä enemmänkin se teema tai uhka edellä, ja silloin mobilisoida kaikki ne, jotka mahdollisesti voi siihen vaikuttaa. Mutta onhan nämä monimutkaisia prosesseja, että jos mietitään, että organisaation toimintaa ja kulttuuria muutetaan yksi toimintamalli kerrallaan suurin piirtein vuodessa, niin tämä niin nopea muutos tulee olemaan. No mitä nyt, jatketaan vielä tuosta viestintäalan eksperttinä, niin miten tämä esimerkiksi, tämä informaatiokamppailu, mielikuvakamppailu, turvallisuuden tunteesta kamppailu, se on päivittäistä, niin kuin olet tuonut tänään erittäin hyvin esille. Kenen tehtävä tätä on hoitaa Suomessa? Joo, tähän vartenhan meillä onkin itse asiassa olemassa jo Vatelioston kanslian alla ihan omia vuosia, joiden vastuulla tämä on. Mutta ehkä mä sanoisin, että se, että mietitään sen sijaan, että mietitään kenen vastuu, niin pitäisi miettiä, että miten me saamme kaiken sen tiedon jaettua kaikkien relevanttien viranomaisten kesken. Että ne pullonkaulat, mitä kriisiviestintätutkimuksessa on löydetty, niin nehän ei ole siis sitä, että tekeekö ihmiset oikeita asioita, vaan se, että leviääkö tieto viranomaisten kesken ja kuinka helposti ja miten sitä voisi parantaa. Ja ilmeisesti siinä on parannettavaa. Nyt en osaa arvioida ihan tämänhetkistä tilannetta, mutta koko ajan varmaan parempaa suuntaan. Hyvä. Sasu. Joo, meillähän on Suomessa tämä kokonaisturvallisuuden malli, ja sen nähdään aika hyvänä mallina ja vaikka toimivana, mutta varmasti niin, että poikkihallinnollista yhteistyötä voidaan vieläkin kehittää ja viedä eteenpäin, ja pidän sitä tosi tärkeänä. Ja myös sitten se, että saadaan se tutkimuspuolen osaaminen mukaan, yliopiston osaaminen sen keskusteluun. Hyvin laaja-alaisesti, niin sekin olisi hyvin tärkeää. Eli tämmöinen poikkihallinnollinen yhteistyö ja sitten tutkimusorganisaatioiden niin kuin linkittäminen mukaan, niin pitäisin näitä hyvin tärkeänä asioita. No, kyllä esimerkiksi tämä hävittäjähankinta antaa pikkasen huonon kuvan tilanteesta, kun kyllähän kaikki oikeasti tietää, ettei viime vuosikymmenien sodissa yhdessäkään niistä sotilashävittäjillä on ollut mitään, tai sotilashävittäjistä on ollut mitään hyötyä alivoimaiselle osapuolelle. Ja onko alivoimainen osapuoli yhdessäkään sodassa saanut sotilashävittäjien ilmaan tai edes yrittänyt saada niitä ilmaan. Ja oletetaan nyt, että joku sota Venäjä kanssa jossakin vaiheessa syttyy, niin Venäjä varmaan tuhoaisi Suomen sotilashävittäjät Iskenderin risteilyohjuksilla tai droneilla kentille, jos Suomi näkisi ne tutkilla, niin se olisi 5 minuuttia aikaa yrittää saada ne ilmaan, niin ei välttämättä kävisi, mutta vaikka niin kävisi, niin no, sitten Venäjä odottaisi reun tunnin ja sitten tuhoaisi ne kentällä upensia, niin täytyy laskeutua alas. Jos tähän halutaan käyttää niin paljon rahaa, että se elinkaaren aikana kasvattaa Suomen valtion velkaa, mahdollisesti 50%, niin silloin kyse on kyllä vanhentuneesta rakenteesta ja hyvin vanhentuneesta ajattelusta, koska tässä varaudutaan toisen maailmansodan aikaisiin hävittäjien välisiin koirataisteluihin ilmassa, jollaisia on käyty vuosikymmeniin. Tai siis viime vuosikymmenien sodissa, niin kuin sodasta riippuen, ilmatorjuntaohjukset on pudottanut 97-100% kaikista hävittäjäkoneista ja sotilashävittäjät 0-3%. Ja Venäjällä on maailman paras ilmatorjuntaohjusjärjestelmä, jonka kantomatka on 400 kilometriä. Et siis niin kuin minkä takia kasvattaa valtionvelkaa 50%, jotta hankitaan koneet, joilla voi lentää Suomen ilmatilassa vaan rauhan aikana. Tämä tulee olemaan niin kuin ihmisten hyvin vaikea ymmärtää pitkään. Jos ei välttämättä olisi vanhentunut, niin ainakin tarvetta sellaiselle niin kuin keskitetylle juorille on. Elämähän ei pelkästään tiettyä pelkästään turvallisuutta. Meillä kulttuurielämähän, maa- ja metsätaloutta, meillä on monenlaista elämänaluetta Suomessa.
mutta tämä nimenomaan Sasun mainitsema tämä niin tällainen kokonaisturvallisuusajattelu, esimerkiksi niin turvallisuuskomitean koordinoimana, kontrolloimana, niin sellaisenaan ilman muuta se on Suomessa paikallaan. Tai sitten vaihtoehto koronakriisin aikana väläytynyt tämä nyrkkivaihtoehto johtamisrakenteeksi tai ylipäätäänkään näin. Mao Tse-tungin lainaaminen sopii aina kaikkiin asiayhteyksiin minun mielestäni. Ja tuo se jopa tähänkin, että hän vaan sanoi, että voitamme taktiikalla strategianne ja strategian taktiikalla. Ja sillä hän tarkoitti käytännössä sitä, että hänellä on tällainen niin kuin ajatus siitä, että on olemassa keskitetty johto, jonka strategisen ajattelun toimeenpannaan hajautetulla taktiikalla. Ja miksikä se mekään voisi niin tehdä tämmöisessä niin kuin kriisitilanteessa ja turvallisuusuhkien meitä kohdatessamme. Meillä on keskitetty johto, mutta sitten se tapahtuu erilaisilla elämän osa-alueilla hajautetulla tavalla toimeenpannaan siis. Erittäin kiinnostava sitä. Mä oon aina erilainen. Hyvät ystävät, asiantuntijat, viimeinen kysymys ja nyt oikein napakat vastaukset. Jotta me emme myöskään nyt itse syyllisty liikaa tähän uhka- ja turvattomuuspuheeseen. Ja muistatte alusta, että me voimme itse luonnollisesti vaikuttaa siihen, miltä meidän tulevaisuus näyttää. Niin mikä on mielestänne tiivistäen tärkein asia, mitä meidän kannattaa tehdä, jotta Suomen turvallisuuden tulevaisuus olisi mahdollisimman hyvä? Yksi tärkein asia. Milo? Toivon säilyttäminen. Hyvä. Sasu. Osaamispohjan kehittäminen. Erittäin hyvä. Ilkka. Anteeksi, Risto. No, mä ehkä korostasin tätä rokoteturvallisuuden parantamista maailmanlaajuisesti. Kiitos. Antti. Monialaisuuteen panostaminen. Hyvä. Hei, lämpimästi kiitoksia professori Sasu Tarkoma Helsingin yliopistosta, professori Vilma Luomaaho Jyväskylän yliopistosta, tietokirjailija Risto Isomäki ja apulaisprofessori majuri Antti Paronen Maanpuolustuskorkeakoulusta. Toivottavasti olette nauttineet keskustelusta. Ollaan menty aika laidasta laitaankin, mutta sitä se tämän päivän sodan kuva ja turvallisuus on. Lämpimästi kiitoksia.